Okei. Okay. Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien Utiraportti-podcastiin torstaina 22. päivä kesäkuuta vuonna 2023. Eikö se ole päivä ennen juhannusta? Huomenna on juhannus. Juhannus aatto. Juhannus aatto, eli kaksi päivää ennen juhannusta. Mun nimi on Tuomas Peltomäki äh, ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiossa Helsingissä, Suomessa. Uh, Suomen kesässä, uh, Euroopan kesässä, maapallolla ovat uh, juhannuksen kalendaarisesta sijoituksesta tietoinen ja myös politiikkaa toimittava Helsingin Sanomien toimittaja mm. Marko Junkari. Hei Marko! No moi! Uh, sä tänään poikkeuksellisen upealta. Haluatko kertoa miksi? Mä, et mä oon käynyt Ai Niin mulla on meikit Niin! Kerro, miksi sulla on meikit niin sä epäilet, että mä oon ollut aamulla jossain drag showssa. Niin mä ajattelin. Mutta mä epäilen, että sä oot et ollut tota, joko ottamassa itsestään presidentinvaalikampanjaan kuvaa. Niin. Ei, Okei, okay, no niin. Ää, tota, Markon mahdollisesta presidenttiydestä minun kanssani innostuneena tässä istuu tota, Helsingin Sanomien Uh, talouden ja politiikan toimittaja. Taloustoimittaja. Taloustoimittaja Helsingin Sanomien talouden ja politiikan toimituksessa. Kyllä, kyllä. Venla Kuokkanen. Hei Venla. No terve, terve. Onko mä, uh, tota, mä en... Oh, varmaan. Mainin. En mä muista. Venla, äh, sä oot ollut jo useamman äh, kuukauden töissä Helsingin Sanomissa. Tää ikinä. lähtee nyt vakuuttavasti liikkeelle. <laughs> Joo, tää on hyvä, kun mulle, multa kysyttiin, että milloin sä oot tullut Hesari, niin mä totesin, että niin, no siis ekaa kertaa about kolme vuotta sitten, mutta Kyllä. kiitos tuomasta tästä. <laughs> Sun viereen mä istahdin tammikuussa. <laughs> Okei, okay, no niin, hyvä. Tähän mä ehkä viittasin. Me ollaan, istuttu peräkanaan? Joo, me ollaan istuttu peräkanaan tammikuusta asti. ei enää, niin. Äh, tota, ja tota, sä äh, oot siis taloustoimittaja ja olet myös ollut äh, usein mun kanssa keskustelemassa Helsingin Salomeen visipodcastissa. Kyllä. Eikö näin? Mutta ootko ollut uutisraporttipodcastissa? No en Ai, oo. Tää on nyt eka kerta. Vähän jänskättää, mutta silleen hyvällä tavalla. Hän väittää, että hän on kuunnellut sitä. No niin, <laughs> kerta kaikkia. Tää on hyvä tälle lähtökohtaa, että mun luotetaan. Äh, mutta tervetuloa Venla. Ja Venla, sä jatkat sitten tästä eteenpäin äh, tässä äh, puikkapaikalla. Kyllä. Tota, Uutisraporttipodcastin kesätiimissä. Jes, me tehdään vallankaappaus ensi viikolla. Tämän viikon podcastissa keskustellaan äh, tota, hallitusohjelmasta. Joo, vähän tämmöinen old school-aihe tässä vaiheessa tota, äh, viikkoa. Hallitusohjelma julkaistiin viime perjantaina, eli äh, lähes viikko sitten. Mutta äh, keskustellaan siitä hallitusohjelmasta, koska se sisältää paitsi aivan Annoksen äärioikeistolaisuutta, myös toisen Annoksen tota, työelämän uudelleen organisointia Suomessa. Keskustellaan siitä, koska se lienee monella tapaa merkittävin anti, mitä hallitusohjelmaan oli kirjattu. Ja sen lisäksi keskustellaan Pakko sen on sanoa anemisimmasta presidentin loungeista, mitä Suomessa on nähty. Keskustan Olli Rehn teki jotenkin semmoisen, en tiedä, maanantai- ja aamupuurolta maistuvan. Hän lähtee nyt Mä luulen, että se oli täysin harkittua. Meinaatko? Meinaan. Hän luotti tähän harmaan valtiomiehen voimaan. voimaa. Suomalaiset kyllä tykkää. Sitä, sitä just nyt kaivataan. Voi olla, uh, Keskustellaan siitä, puhutaan samalla myös presidentin valtaoikeuksista ja siitä, että mihin tämä niin kuin koko suomalainen vähän Itä-Euroopalta haiseva presidenttiinstituutio on menossa. Ja sen lisäksi vielä puhutaan tästä nyt kaikista kovimmasta villityksestä, mikä on meneillään tällä hetkellä, eli sukellusvene Titanin. Äh, tota. Sinänsä aika synkästä ja karmivasta kohtalosta. Kello on tätä nauhoitettaisessa 12.43 ja viimeisimpien tietojen mukaan happi loppuu kello 14, eli tämän podcastin päätteeksi. Ää, todella synkkä aihe, mutta keskustellaan siitä, ää, sen mitä, keskustellaan ehkä enemmän siitä niin mediailmiönä. Ja lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Okei, okay. me ei saatu vielä tässä podcastissa puhuttua reaktioista hallitusohjelmaan. Hallitusohjelma tosiaan julkistettiin, vuodettiin ja julkistettiin, mutta että tota, sitten kun Petteri Orpo äh, apuministereineen tota, esitteli sen, niin mikä teille jäi fiilis, että mikä tämä on tämä aika ja meininki, mihin Suomi on nyt astumassa? Mikä meillä sulla oli no siis... tunnelma? No ihan, ihan eka reaktio oli se, että mä katsoin sitä ohjelmaa, ja sitten siis mä olin vaan silleen, että no siis, että tää, onko tämä nyt niinku kokoomuksen? Tai että et, et missä ne kaikki muut puolueet on? Mm. Ja sitten mun mielestä oli niinku, siis tosi mielenkiintoista, mä en ole nyt varma tuliko se tänään, mutta sitten mä luin semmoisen Ylen jutun, jossa oli tehty tekstianalyysiä. Ja sitten siellä niinku väitettiin, että RKP olisi jotenkin erityisen edustettuna siellä. Niin mä olin ihan silleen, että mitä, mitä ihmettä? Että että okay. Jotenkin se tuli vähän niinku puskista, että jotenkin oli silleen, että no... Joo. Näyt, näytti kokoomukselta. Joo, näytti kokoomukselta. Sama, Marko. No näin, mä itse kirjoitinkin silloin heti, heti silloin viime perjantaina, että on kauhean kokoomuslainen, mutta tota, onhan siellä nyt kaikkea muutakin. Mutta eilen oli, eilen oli, eduskunnassa siis tämän hallitusohjelman eduskuntakäsittely, ja se jatkuu nyt tästä monta päivää, juhannuksen jälkeenkin vielä, mutta tota, kyllähän siellä niin kuin aika raju opposition hyökkäys oli nimenomaan persuja vastaan. Siellä sai kokoomus olla ihan rauhassa. Mm. Tämä on niin kuin, on siis se, että perussuomalaiset sano ennen vaaleja, ilmoittivat, että köyhiltä ei leikata. Ja sitten ovat myöskin niin kuin esiintyneet tämmöisenä duunaripuolueena, mitä he toki myös ovatkin, koska heillä on mm. paljon duunariäänestäjiä. Mutta tota, aika rajuja ja yhden AY-jampan kanssa juttelin. Tämä on, silloin kun Sipilän hallitus aloitti, niin se oli niin kuin Sipilän taktiikka oli silleen, niin kuin lekalla päähän. Heti alkuun tuli näitä kikkyä <laughs> ja niin kuin, tota, poistoa ja tota, työajan pidennystä ja muuta. Ja sitten se niin kuin, vesitty matkan varrella. Mutta sanoin, että tämä on niin kuin, itse asiassa paljon rajumpi, mutta niin tämä, ei ole lekalla päähän, vaan pikkuvasaralla naputellaan sieltä täältä. että se on oh. kaikkein pientä ja innottavaa niin mielestä. Ja tota, kiinnostavaa nähdä, miten tämä... Miten kesälomien jälkeen taisteleva AY-liike lähtee taisteluun mm. hallitusta vastaan. Mm. Okei. Okay, uh, kesk... kysymykset minulle hyvin ongelmallisia ollut jotenkin yleensä, koska niihin liittyy joku sellainen, sellainen niin kuin sisäpiiriläisyys tosi vahvasti, että Suomessa on niin kuin noin yhdeksän ihmistä, joita kiinnostaa niin se se työelämävääntö ja sitten on ihan niin ihan sikaliekeissä ja muiden on niin vaikea saada, siis, saada siitä ihmeessä? Kiinni. Siis kun nämä koskee kuitenkin tosi laajaa joukkoa. Sen takia just, että se joku 0,1, joku numero muuttuu 0,1, se koskee 2,5 kahta ja puolta miljoonaa ihmistä sille hyvin lievästi. Näin. Mutta sitten jotkut intoilee siitä. Ja se on se yleensä se tilanne. Nyt se asia muuttuu, koska se niinku muuttuu dramaattisesti mm -hmm. sille, että se nousee ihan siihen eturiviin, että meidän niinku, uh, uuden hallituksen selkeästi tärkein asia on uudistaa tämä suomalainen työelämä. Um, joten munkin mielestä nämä on tosi jännittäviä nämä kysymykset. Um, Mulla on sekä yleisiä ajatuksia tästä, että sitten semmoisia niin kuin spesifejä kysymyksiä. Kaksi spesifia kysymystä, mitkä mulla liittyy, on se, että mm, hallitusohjelman mukaan lakiin tulisi kirjata se, että vientialoilta tulee palkankorotusten katto, mikä on ollut käytäntö tähän asti, mutta että se kirjattaisiin lakiin, niin se kuulostaa tosi merkittävältä. Joo, tästähän, tai itse asiassa näin ei käynyt, koska silloin tämä taas julkinen, julkinen sektori tavallaan teki sitten diili, missä he saavat niin kuin aina enemmän kuin vienti tai muut liitot. Näinhän tehtiin viimeksi, ja tavallaan tällä haluttiin nyt estää, että näin ei kävisi, koska se pitkäaikainen perinne on ollut se, että niin kuin aikoina oli tupoja ja sielläkin nämä isot teollisuusliitot tavallaan neuvotteli kärjessä. Ja sitten on ollut ajatus tämmöisestä niin kuin Ruotsin mallista, missä niin kuin vientiteollisuus määrittelee raamit ja muut sitten eivät saa neuvotella yli sen. Mutta tämä meni viimeksi mönkään ja nythän tämä tuli kirjattuna lakiin. Ja tämä oli esimerkiksi vähän yllätys, yllätys myös hallitukselle, koska ne oletti, että... Niin kuin, oletti, että tuota, Teollisuusliitot tykkäisivät tästä, että nyt ne saisi Kättä pidempään, ettei kunta-ala pysty rippuselässä pääsemään parempaan tulokseen tai estäisi sen, mutta päinvastoin noin alvipuolihan raivostui, koska ne ei halua, että kukaan tulee sörkkimään. Pitäisi olla vapaa-neuvotteluja vapaa työnantajan ja työntekijöiden välillä ja hallituksen pitäisi pysyä poissa siitä. Ai siis silleen, että työnantajat ei tykännyt tästä? Ei, ei tässä tykännyt muun mielestä kukaan. Ah joo, okei. Mutta siis voiko tämä nyt johtaa sitten siihen tavallaan, että jos periaatteessa on niin sanotusti... Mä, mä puhuin siis työntekijäliitosta äsken, mutta ah, mä uskon, että työnantaja on Mutta siis tavallaan voiko tämä sitten johtaa siihen, että nyt tavallaan tänä vuonna just nähty tällainen kertaerät, jotenkin sitä, että lähdettäisiin niinku sillä pelaamaan, jos tällainen kirjaus olisi? Osaa, mä en osaa, en osaa sanoa, mitä se tarkoittaa, joo. mutta siis kyllähän myös valtakunnan sovittelijakin oli sitä mieltä, että huspois-hallitus tästä pörkkimästä. Mm. Mutta mitä tämä nyt tarkoittaa? Kun mun mielestä kuulosti omituiselta, että tämä asia, mikä on ennen oltu sille, että tästä neuvotellaan ja sitten se on semmoinen ei-hallituskysymys, vaan se on nimenomaan näiden työntäjä- ja työntekijäliittojen kysymys, niin sitten yhtäkkiä se ollaan nakuttamassa. Mitä se tarkoittaa? No, jos mä nyt oikein ymmärrän, se tarkoittaa sitä, että valtakunnan sovittelija, sitten jos tulee niin kun työntekijäpuoli ja työnantaja ei pääse sopimukseen ja sitten se menee valtakunnan sovittelijalle, niin valtakunnan sovittelija ei saa tehdä näitä sopimusehdotuksia, jotka ylittää tämän aiemmin tehnyt, niin. Onko valtakunnan sovittelija sen niin kuin laissa säädetty tehtävä? Äh, sen tehtävät on mun mielestä nyt... Okei, okay, anteeksi. <laughs> nyt mennään <laughs> liian <laughs> tarkkaan. On, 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 niin. on varmasti jo. ja myös siis toi, työ, e, e, toi Temmi nimittää valtakunnan sovittelija, Silloin kytkös hallituksessa, mä en tiedä mitä sen tehtävistä on määritelty hallituksessa tai okay. laissa. Okei. Okay. Tähän liittyen mulla on niinku, su, sellainen per, periaatteellinen kysymys, johon mä haluan palata kohta. Toinen asia, mikä, mm, mikä mulla pisti silmään ja musta tuntuu, että tämä on tärkeä, on kirjaus, että – hallitusohjelman kirjausta lainsäädäntövalmistelun pohjana on vuonna, on vuonna 2016 valmistunut kolmikantaisen – työelämän raportti ilman niin kutsuttua luottamusmieslukkoa. Tämä tarkoittaa sitä, että – Tämä Petteri Orpon hallitus niin kuin jatkaa siitä, mihin Sipilän hallitus pääty. koska muistaakseni 2016 Sipilä oli kuitenkin, se oli Sipilän hallituksen oikaa. Oli, liga. mutta ne ei mennyt läpi silloin. Ei, ne ei mennyt silloin läpi, koska siinä oli tämä luottamusmieslukko, josta eivät pitäneet ilmeisesti Suomen, oikein Suomen, kukaan. Niin yrittäjät, yrittäjät, yrittäjät kaato sen. Ja silloin EKlle tämä ei ollut ongelma, mutta... Nyt EK on tullut Suomen yrittäjien linjoille, joten tästä luottamusmies-lukosta halutaan eroon ja tämä on tämä, mitä kokoomus tota, ää, ajaa. Okei, okay. no niin. Tämä kuulostaa kaikki mun mielestä todella mystiseltä ja tässä ollaan niin semmoisessa, että miksi kukaan ymmärrä. <tota nyt, työ... mä, nyt mä ymmärrän, että miksi sä sanoit, että ketään ei kiinnosta. Niin, joo joo. Koska tämän... mä itse poimin ihan eri asioita. Okei, okay, okei. Okay. Ja, ja myös, että tämä on tämmöinen, että okei, okay, no mitä tämä tarkoittaa? Ja sitten kun tätä rupeaa googlaamaan, että okei, okay, mitä tämmöinen kirjas jossa hallitusohjelmassa voi mahdollisesti tarkoittaa, niin sitten mennään sille, että okei, okay, korkeimmassa oikeudessa oli joku keissi, jossa on tähän otettu niin kuin linjaus tähän ää, tota, luottamusmieslukkoon. No mä en oikein ymmärrä, että mikä se luottamusmieslukko on. Sitten se rupeaa lukemaan ihan hirveän määrä. että aa, mitä tämä mitä miten tämä liittyy Sipylän hallituskauden ja niin bla, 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 näin. Mutta sitten lopulta tulee se niin, mielikuva, mikä siitä jää, on se, että... Mm, tai luottamusmies Lukko liittyy siihen, että onko näillä ammattiyhdistysliikkeiden luottamusmiehillä yksin oikeus olla sopimassa niistä työehtosopimuksista työpaikoilla, mukaan lukien työpaikat, jotka ei ole järjestäytynyt siellä niin kuin työnantajapuolella. Mm. Ja sitten se oikeuskeissi ja nämä niin kuin kiistat siihen, että voiko työntekijät sitten äänestää, että meillä on tämmöinen luottamus, ei luottamusmies, vaan luottamusvaltuutettu. Ja että voiko tämä luottamusvaltuutettu, joka ei ole siis kytköksissä sitten työn, työntekijäliikkeeseen, työn niin voiko hän edustaa niitä työn tekijöitä siellä ja sitten korkein oikeus on linjannut, että voi, että ei itse asiassa ole mitään etuoikeutta liikkeellä siihen, että heillä on luottamusmies, vaan voi myös olla tämmöinen vapaa-muotoisempi luottamusvaltuutettu. Täällä työt ihan yllättävää suuntaan. No okay. niin, okei. Okay. Peltomäen loma, loma, luento. <laughs> <laughs> Joo, <laughs> jo, näin. Joo, tämä on hyvä silleen. Mä, kyllä. On kyllä. osannut odottaa. Näin, mennä. näin. Ja <laughs> tämä oli semmoinen, mihin tämä Sipilän hallituksen aikaan nämä kuviot äh, paikallisessa sopimisessa kipristy. Ja sen jälkeen sitten Suomen yrittäjät, mun mielestä oli Suomen yrittäjä, joku veitän oikeuta ja korkeimpaan oikeuteen asti, jos korkea oikeus lähtee sanomaan, että no, okei, okay, ei ole ammattiyhdistysliikkeellä mitään erityis sijaa tässä, vaan voi olla myös tämmöinen niin kuin paikallisesti sovittu, että okei, okay, joku tyyppi vaan randomista edustaa työntekijöitä ja näin, mikä murtaa ammattiyhdistysliikkeen semmoista jalansiaa äh, niin järjestäytymättömillä työpaikoilla, näin. Ja sitten nyt se päätyy siihen, että Petteri Orpo tavallaan niin jatkaa tätä Sipilän hallituksen – kuopsahtanutta paikallisen sopimisen yritystä. Siinä välillä korkea oikeus on vähän niin kuin aja, ä, asettunut niin kuin, ä, yrittäjien no niin. kannalle. Ja nyt Orpo sitten no niin, on sille, lopeta, okay, lopeta nyt jo. Näin. <laughs> Marko näyttää ihan tonni tunnisetelin Please, please. <laughs> Joo, ja on siinä loogista, koska siinä Sipilän hallituksessa kokoomukselle oli niin kuin Alexander Stubbin yksi syistä, miksi hän sitten, hänet syrjäytettiin, oli se, että kokoomus ei saanut tätä paikallista opimista vietyä eteenpäin. Mm. Ja tämä, koko, tämä on, kokoomukselle tärkeä asia. No niin, kyllä. Ja kaikki tähän kuulostaa siltä, että tämän tarkoituksena on itse asiassa ei niinkään välttämättä vaikuttaa mihinkään talouteen tai muuhun, vaan ihan vaan murskata a <laughs> <laughs> Mutta tässä on, joo, toi on tärkeä asia ja hyvä, kiva, että pidit mm. tuommoisen pitkän luennon, mutta onhan tässä niin kuin, siis tässä on niin kuin tämmöisiä tavallaan niin kuin pien, pieniltä kuulostavia yksittäisiä asioita, mitkä on niin kuin itse niin kuin silleen, tosi iso kokonaisuutena. Niin, ja sitten niin kuin mm. yksittäisiä helppo hahmottaa. No se yep. ensimmäinen sairauslomapäivä mm. niin oma vastuulla ei koske siis, jos tessissä on sovittu muuta, mutta tota, se on kuitenkin se on kuitenkin heikennys ja koskee, mitä jos 90 prosenttia työntekijöistä, niin Tessi sanoi, että se on maksu tai työnantaja, tai siitä saa korvauksia ekastakin sairauslomapäivästä, mutta 10 prosenttia ei, ja tämähän on kuitenkin askeli suuntaan. Sitten on se tota, irtisanomisen helpottaminen. Tähän ja määräaikaisuudet. On, määräaikaisuuksia. Tota... Siitä mulla on puhuttavaa. <laughs> Ja, tota, siitähän on nyt tämä työoikeuden professori maalassa kauhukuvia tästä irtisanomisesta. Aikaisemmin on pitänyt olla niin, kun, tota, niin asianmukainen ja painava syy mm. irtisanomiseen. Nyt se painava syy poistuu. Eli yep. siitä riittää niin kuin asianmukainen ja tämä niin käristetysti, koska niin myöhästyminen on peruste siihen, että työntek työntekijälle voi antaa varoituksen ja sitten varoitusten, jälkeen antaa kenkää. Mutta se, että jos myöhästyy niin 31 sekkaa, Mm. Niin se, se on niinku periaatteessa varoituksen paikka. vaikka Oikeasti? No, on käristetysti, mutta se, että se painava sana poistuu siitä, niin silloin niinku tavallaan tulkintaa. Mm. Jos työntekijä tekee joka, jotain, mikä on vastoin sovittua, niin se on niinku keventää, helpottaa että sitten varoituksen antamiskynnystä. Sitäkö se asiallisuus tarkoittaa siinä? Asiallinen tarkoittaa sitä, että syy pitää olla sellainen, mikä on niinku sovittu, että näin ei saa tehdä. Mm. Niin, et painava... ei voi nyt ihan mielivaltaisesti mitään niin, vaan heittää. Ja se, ja se painava niin. tarkoittaa sitä, että sen niinku rikkeen täytyy olla jollain tavalla merkittävä. Jos tärkeä. Ei tärkeä. Ole Just. Mutta siis minua oikeasti jäi mietityttää siis ristiriita, mikä liittyy myös tähän, niinku, ö, just tähän asiaan ja sekä niinku, määräaikaisuuksiin. Ö, ihan vaan silleen, koska no, olen sen ikäinen nainen, että minut tulkitaan varmaan seuraat kymmenen vuotta synnytysikäiseksi, niin voin sanoa, että kyllä pikkasen niinku, kuumuttaa, että samaan aikaan määräaikaisia työsopimuksia niinku, helpotetaan. Siinä mielessä, että ei tarvitse välttää sellaisia perusteita kuin ennen. Ja sitten samaan aikaan on niinku, tavallaan se ongelma, että on niinku, puhuttu jopa silloin, että synnytystä ikääntyminen ja sitten samaan aikaa silleen, että ehkä ihmiset kaipaa jonkunnäköistä vakautta samaan aikaan, niin kuin stereotyyppisesti vaikka perheen perustamisen aikaan ja sitten just vaikka samaan aikaan sitten se, että saa just helpommin, voi saada kenkää ja sitten voi olla vaikeampaa saada sitten taas niinku semmoista vakautta sinne, niin jotenkin sitten se kyllä kuumottaa aika paljon, että mitä se tulee tarkoittaa, että okei, ehkä niin tässä on myös sanottu määräaikaisuuksien suhteen, esimerkiksi että niinku semmoinen ketjuttaminen ei olisi sallittu ja varmaan nyt on itsestään selvää, että niinku raskaussyrjintä tai siihen liittyvää niin ei, ei olisi sallittu, tai näin mä oletan, mutta jotenkin silti, tietenkin on vähän se sellainen olo, että nyt kiristää ruuvi sillä tavalla, että vähän on semmoinen niin työntekijällä semmoinen epämukava ja niin vähän semmoinen pelko perheessä. Mm, tai ainakin mulla on tämmöinen fiilis, mikä näin on, ja jotenkin musta tässä on se, että jos niin kuin, niin kuin Tuomas Peltamäki analysoi, että tässä on tarkoitus murskata AY-liike, mutta sitten samaan aikaan nyt niin kuin perussuomalaiset, ainakin eräät heistä, erään kanssa juttelin tänä aamuna, niin, niin, tavallaan ne toivoo, että tämä, nämä, niin hallitusohjelma ja nämä hallituksen toimet niin lisäisi ihmisten intoa liittyen liittoihin. Mm. Ja sitten myös se ajatus siitä, että niin kuin, tavallaan ensimmäinen sairauslomapäivä oma vastuulle, mutta niin kuin, ja sitten niin vähän niin kuin, samaan aikaan pistetään se niin liittojen vastaan, että kuulukaa liittoon ja niin sitten näin ei käy. Tämä on, niin kuin, jotenkin, kauhean ristiriita. Siis hallitusohjelma ylipäätään sisältää tosi paljon semmoisia hauskoja ristiriitoja, jos mä voin niin hypätä vähän sivupolulle. mä että mun mielestä aina kaikki, no esimerkiksi laki ja just tämmöiset hallitusohjelmat, niin sisältää semmoista outoa huumoria. Tiedättekö, sen, siis ihan oikeesti. Siis mun mielestä laki on ihan sairaan hauska asia, koska tiedät, niin. se, on sellainen niin vanhentunut asia tai joku jää ja sit sä oot silleen, että tässä ei ole mitään järkeä. Niin siis mun mielestä tässä, vaikka tämä nyt ei pitäisi olla niin vanhentunut perjantaista ihan hirveän pitkä aikaa ole, niin sille mun mielestä tässäkin oli jotain ristiriitaa. Siis teettekö silleen, että samaan aikaan ollaan silleen, että osakesäästötili äityspakkaukseen ja sit ollaan silleen, mutta hei, jos sä niinku säästät liikaa, silleen vaikka niinku sille sen että sä lähdet vaikka opiskelemaan, niin sä, hei, älä nyt liikaa, että muuten sä et, niinku saa asumistukea. <sailmakeri universalisteri. sälvää> <tétais rekay fois löydessä> tai sitten, että se vaikuttaa sun asumistukeen, että jos se on se, ø, mikä kymppi on, niin varallisuusraja, niin sille, että sun pitää jotenkin siihen niinku, optimoida se tai sitten sijoittaa johonkin sellaiseen, mikä ei tuota ja kaikki niinku, jotenkin mä ajattelin, että ehkä niinku, kokoomus olisi kiinnostunut. Niinku perinnöstä, perinnön suunnittelusta ja sitten samaan aikaan siellä on silleen, että entä jos sä saat vaikka ennakkoperintönä tai niin kuin jotain kiinteistöjä tai Paitsa kesemökkejä. Perintöveron poistamista on jotain myös Ei kun luovutus, sitä luovutusvoittoverotukseen liittyvä asia, niin siis mun mielestä on vaan silleen jotenkin, Mä tiedän, että tätä mun ajatusta siitä, että laki sisältää huumoria tai hallitusohjelma sisältää huumoria, se ei ole ihan hirveän yleisesti jaettu, mutta mun mielestä tässä on jotain sellaista, että eihän tässä voi tehdä muuta kuin nauraa, koska se jotenkin näyttää niin oudolta. Mm. Että ei ihan aukea vielä se logiikka siellä taustalla. Mun mielestä logiikka on selkeä ja se on se, että hallitusohjelma sisältää tämmöisiä niin kuin täkyjä, jotka, joita ei sitten niin ajatellakaan, että ne menee läpi. Uh, niitä on nämä tota, vuoden määräaikaisuus, uh, tota, uh, ehkä se sairaspäiväraha, tosin mulla on siitäkin vähän foliainen teoria, mutta näin, et siellä on tämmöisiä niin kun, ihmiseen kohdistuvia täkyjä, joista nousee hirveä äläkkä. Mennäksä voi antaa sille, että ne annetaan periksi, niin sit tavallaan saakka ne muut läpi. Kyllä, se on just näin. Ja mm, sitten mm. se, mitä, mihin se oikeasti tähtää, on semmoinen, mihin se on tähdännyt ja mihin kokoomus on tähdännyt niin kuin, vaikka kuin pitkään, on se, että se niin kuin... AY-liikkeen A, rooli vähenee merkittävästi. Ja se on se, mitä siellä todella tehdään taustalla koko ajan. Ja sitten niin yleisöllä heitetään julkiseen keskusteluun tämmöisiä sairauspäivärahojen muita. Ja sitten niistä suurieleisesti luovutaan. Tämä on niin hauskaa niin tavallaan niin kuin se hallitusneuvotteluissa, koska mm. kokoomuksella oli tästä laputtu ennenkin. Niillä oli kaikkien näiden neuvottelupyyntipöytien nämä puheenjohtajia. Yritä kokoomus nämä niin pohjapaperit, mistä joka pöytään, joka niin kuin sektorille, mistä lähettiin niin neuvottelemaan. Ja sehän, jos tuot niin kuin paperin, niin on etulyöntiasema jo siinä, kun se on se lähtökohta. Sitten sieltä vain poistellaan asioita. Sitten vaan kuulin, että tavallaan, tavallaan, miten taitavasti kokoomustan hoiti, siellä pohjapaperissa oli jotain, vaikka just näissä työelämähommissa, mikä sitten Persut vaati pois sieltä. Ymmärsin viime hetkellä tämän niin AY-jäsenmaksujen verovähennysoikeuden poisto, mikä oli siellä ihan loppuun asti ja viime hetkellä luopu. Mutta aina kun persut saa jotain poistettua sieltä ohjelmasta, niin kokoomus toi kymmenen uutta ehdotusta. <coughs> se oli semmoista niin kuin, se, niin se niin Andre Agassin siinä no, on. kun se isä ampui sillä tennispallotykillä sitä kauheita vauhtia. Tämä oli ihan samanlaista kuin, niin kun, se vauhti vaan kiihtyi ja sitten loppujen lopuksi kuin niin mun, mun käsittää perustaa vähän niin kuin yllättyneitä, kun ne omassa mielestään niin sankarillisesti onnistu poistamaan sieltä vaikka mitä. Niin. nyt on... se ei näytä yhtään <laughs> siltä. no tämä on just se, mitä mä niin kuin alus viittasin, että, et kyllä se kokoomukselta näytti, mutta missä ne kaikki muut on. Okei, okay, on yksittäisiä asioita, mutta eikö, tässä ole just kyse siitä? Tässä varmaan on. Ja kyllä se tämä on kiinnostavaa. Tässä on nähdä, miten, miten kauan persut kestää tätä huutoa ja melskaamista ja mahdollista kannatuksen laskua. Mä mietin, kun ajatellaan näitä tota, tule, siis tulossa olevia, väistämättä on tulossa niin isoja konflikteja. Välistä, se on ristiriitaisuuksista, niin sitten kumminkin niin – Tämän hallitusohjelmassa on niin kuin erityissuojelussa ollaan me autoilijat, mikä on sinänsä ihan oikein ja hyvä juttu. Ja niin bensan hinta ei enää ikinä nouse ja se on aina halpaa ja niin kuin laskee vaan. Mutta sitten samaan aikaan siellä niin kuin nostettiin työmatka-autoilun omavastuuosuutta Niinku se on aikaisemmin 750 euroa vuodessa, nostettiin 900 muistaakseni. Ja se on niin ihan helvetin iso korotus. Eli mm. menettää niin työmatka-autoilijat, menettää niin huomattavan määrän rahaa samaan aikaan, kun se varmaan enemmän kuin säästää siellä puhua. Siis tämä on taas tätä ristiriitaisuutta. No, niin. mm. Tämä on niin kuin, niin, niin että mi, mitä? Niin, mutta se on kenties niin iso kokonaisuus, vai, niin kuin, onko se ihan reilua olettaa, että No ei, Kaikki mua, on silleen linjassa, varsinkin jos ne päätökset tehdään eri pöydissä ja eri, eri siiloissa no, ja eri ministeriöissä. Jos, ja ja... jos nyt hallitus on selvästikin valinnut, että me autonjat ollaan tämä kohderyhmä, niin, niin tota, miksi sitten meidän tilannetta heikennetään niin toisessa pöydässä? Se kuulostaa jotenkin katkeralta. <laughs> <laughs> uh, mun mielestä, siis kysymys on, mitä mä en tiedä, uh, on se, että onko esimerkiksi kokoomus, joka runnoo tämmöisen niin työelämäuudistuksen, läpi, äh, että okei, okay, läpihan tämä ei ole mennyt, mutta että se on siellä hallitusohjelmassa ja sitä lähdetään viemään läpi. Niin minkälainen on se niin kuin todellisuus siinä, että onko kokoomus tässä aidosti, niin kuin he itse sanoo, että he on niin kuin isänmaan asialla, että suomalainen työelämä on kankea ja, tällä, ja pitää tehdä nämä muutokset ja että se heidän niin kuin, Ajattelu on tämä Suomen paras ja Suomen tulevaisuuden paras. Vai onko, ja vaikka mä sanon vai, niin se ei tietenkään tarvi, tarkoita, että nämä asiat ei voi olla totta. Yhtä aikaa, vai onko kokoomus silleen faktisesti EK on semmoinen mm. etusiipi tai semmoinen poliittinen siipi, joka hoitaa sen asian ja että se on itse asiassa se päämäärä, mitä ää, kokoomus tässä... Minusta on kysymys aika tyhmä. Niin on, <laughs> koska se on vastaus on molempia, mutta mun mielestä tuossa on jotain... No, kyllä, kyllä mä siis täytyy sinänsä, kyllä on varmastikin, niin kuin, että kyllä ne on enemmän niin kuin, kuin ekoon asialla, siis omasta mielestäänkin ja varmasti myös faktisesti Suomessa on erilaisia rakenteellisia jäykkyyksiä, mikä on ihan hyvä, että puretaan. Kyllä ne tässä pyrkii saamaan niin työllisyyttä nousuun ja taloutta kasvuun ja varmaan ihan pyytettävästi. Ja kyllä se, niin se että se ajatukset saattavat olla täsmälleen samoja kuin ekossa, niin se on tavallaan sattumaa. <laughs> Mutta ei se tarkoita, että ne on vääriä, ne voi olla ihan, Mut kuka ei, tietää vaikka ihan aivan oikeasti. Niin, eikä se ole pelkästään EK, vaan myös Suomen yrittäjät ja keskuskauppakamari. Niin, nykyään, ennen Suomen yrittäjät oli jotenkin semmoinen päähän potkittu B-luokan, lafka, mutta nykyään se on ihan... Joo, ja onhan se siellä. Siellähän oli tota, muun mm. yksi kokoomuksen neuvottelu, josta oli tota, toi Timo Jaatinen, joka on entinen metsäteollisuus ry toimitusjohtaja. Ja myös Jaatisen käden jälki näkyy tässä oikein okay, mukavasti. Millä tuolla just metsäteollisuus? Ja, no, metsäteollisuushan on tämä, joka on niinkun, tämmösen, niinkun, paikallisen sopimisen niin edelläkävijä. Ja nehän lähti kävelemään ekosta ja niinkun, haluaa, että ei ole... Joka tehtaalla neuvotellaan erikseen. Mm. Okei. Okay. Knoppi vielä, kun mä viittasin siihen Ylen juttuun, missä puhuttiin RKPstä, niin täällä sanotaan, että hallitusohjelma hallitusohjelmatavoitteissa on neljä kohtaa tekstilainauksia. Ai, siis, ai suoraan? Niin, mutta täällä sanotaan ihan, että elinkeinoelämä, mutta siis. Mm. Mm. Äh, mä näin Twitteristä, liittyy tähän tai ei, mutta mä näin Twitterissä ihan hauskan pätkän liittyen näihin Ranskan tota, ää, eläkemellakoihin, että, tota, että kun ihmiset syyllistyy jatkuvasti siihen ajatusharhaan. Että niin ranskalaisilla eläke alkaa sille 55-vuotiaana ja se on todella runsas, niin miksi helvetissä ne menee polttamaan jotain autoja, kun niillä on paljon paremmat olot kuin muilla? putosi ihan, mistä sä nyt oot niinku ja, ja, sitten, että se, se ajatusharha on se, että ra oikeasti ranskalaisilla on eläke 55, tämä nyt liittyy, ja se on erittäin runsas sen takia, että ne menee polttaa autoja. Ja... <laughs> mä, en ole vieläkään päässyt takaisin. Suomessa ollaan menossa tismalleen samaan tilanteeseen, missä tullaan käymään tämä sama perustelu, että no mutta hei, asiat on aika hyvin, että eikö tässä nyt kaikki voi vähän luovuttaa. Ja sitten, että jos haluaa, että ne asiat pysyy hyvinä, niin pitää mennä mellakoimaan. Näin mä vaan sanon. Tämä mä opin mun Pariisin reissulla. <laughs> Ai niin kun sä kävit Pariisissa. <laughs> Okei, okay. ähm, hallitusohjelman julkistamisen ja eduskuntakäsittelyn ja kaiken muun ohella oli tämmöinen niin kuin esittäydyttiin, eli nimettiin ministerit ja tota, nimettiin valiokuntien puheenjohtajat ja sitten mentiin eduskuntaan ja käynnisteltiin siellä se äh, keskustelu. Siinä suurta draamaa aiheutti ei niinkään työelämäasiat, vaan varsinkin perussuomalaisten valinnat ja roolit ja näin eniten keskustelua herätti se, että Mm, Riikka Purra nimessä omaan ministerijoukkueeseensa tämmöisen tota, Wilhelm Junnila nimisen hepun elinkeinoministeriksi. Ja sitten Junnilan tausta on silleen hyvin, hyvin kyseenalainen sillä tavalla, että siellä löytyy semmoisia niin epämiellyttäviä linkkejä. Siis oikeisiin natseihin, ei sellaisiin leikkinatseihin, niin kyllä tavallaan ketään tahansa sanotaan natseiksi, mutta että niin kuin ihan oikeeseen äärioikeistoon. Ja sitten siitä nousi älä Seuraava älämölö nousi siitä, että Purra nosti Jussi Halla-ahon tota, valtakunnan protokollassa kakkoseksi, eli eduskunnan puhemieheksi. Tämä oli monelle tosi vaikea paikka. Niellä ja sitten kolmas älämöly nousi siitä, että Halla-aho eduskunnassa tota, nitisti alkuunsa keskustelun tämän Junilan natsiyhteyksistä. Joten en tiedä. Itellä... Millä se, se nitisti? Hän sanoi, että, tota, että tästä kysyttiin. Eduskunnassa, niin hän sanoi, että tässä, tässä nyt keskustellaan jostain ihan muusta. Keskustellaan hallitusohjelmasta eikä, eikä tota, Junnilan. Niin Junnila asemusta. on sano itsekin, tai Mä noudattiin, tänään hän sanoi ilta, ilta että tämä asia on nyt loppuun käsitelty. Niin. Joo, ja sitten hän on myös niinku verrannut, tai sitten mä just poimin tämmöisen asian, että se piti jonkun puheen äärioikaisen kansallismielisen liittoman tapahtumassa 2019, Joo. ja sitten se on niinku itse verrannut sitä, että no, että käydä keskustalaisessa maatalousnäyttelyssä puhumaan, näin Yle kertoi, niin mä oon silleen, että on taas ehkä vähän niin mielenkiintoinen rinnastus, ja sitten hän itse niin toteaa, että nyt, nyt, ei, ei enää Se ollut. oli minusta todella kiinnostavaa myös, mitä hän se, siis oli tämä niin kun, se oli sen Turun terroriteon uhrien Joo, just Et tämä. mitkä oli järjestäjänä, oli näitä erilaisia äärioikeistolaisia järjestöjä. Ja sitten tämä Junnila se selitti, että kun siinä alokuvassa näkyy taustalla niitä, tota, onko näitä pohjoismaisen vastarintaliikkeen tyyppejä. Se kiihotti katsomaan, että ne on siellä niinku joen toisella puolella. Siis joo. Hän puhuu Aurajoen tällä laidalla ja ne tota, PVL-tyypit on siellä joen toisella puolella. Oliko se tää tämä perusta? Oli, se siis ne, niinku, ne, ne on, niin eri tilanne, ne on sattumalta siellä. Siis. <laughs> Mutta tämä on todella kiinnostavaa, miksi niin PVL, joka on järjestäjä, myös järjestäjänä, niin miksi ne on sitten niinku joen eri puolella? Mm. Mun mielestä, jos Junnilla jotain on typerää sanoa, niin en tiedä, hatun nosto performanssista, niin ainoa jollakin tavalla uskottava perustelu tässä olisi ollut se, että no hei, kyseessä oli kuitenkin sen Turun iskujen muistutilaisuus, että hän oli mennyt sen takia, että se on niin kuin häntä koskettanut ja että hän halusi puhua siitä, että oli tietoinen tai ei, mutta piti sitä tärkeänä. Siinä nyt voisi olla jonkun näköinen perustelu, mutta varmaan... käy myös sillä, että siellä on käynyt vastaavassa tilaisuudessa eri puolueiden edustajia ja eri puolueet, on siis perussuomalaiset <laughs> Sen lisäksi sitten, kun tästä Junilasta oli nyt sitten ihmiset päässyt hajulle, niin löysi, löytyi tätä, että hän, hän me, meillä on listattuna ihan ansiokkaasti Joona Aaltosen kirjoittamassa jutussa. Junilla vaalinumero vuoden 2009 eduskuntavaaleissa oli 88. Tätä siis Junnila itse ei ole voinut valita, vaan se on tullut sattumavaraisesti sanoa jotain kyllä kohtaloivasta. Tällä viitataan äärioikeistopiireissä Heil Hitler-tervehdykseen. Vaalikampanjansa aikana Junnilla muun muassa yhdisti vaalinumeronsa, eli 88, numero 14 kanssa, jolla viitataan puolestaan yhdysvaltalaisen uusnatsin David Lanein äärioikeistolaiseen julkilausumaan. Tarkoittaa siis sitä, että 88, okei, okay, sen nyt melkein kuka tahansa päiväkotilapsi tietää, että se tarkoittaa Heil Hitleriä, mutta tämä 14 on ehkä vähän obskyyrimpi, on olemassa tämmöinen niin valkoisen ylivaa vallan uskontunnustus, jossa vannotaan valkoisen ylivallan nimeä, ja se on 14 sanaa pitkä, se uskontunnistus. Niin sen takia tämä 14 yhdessä 88 numeron kanssa on tämmöinen ääri, äärioikeistolainen salainen symboli, että hei hei, että me kaikki, kaikki tota, tässä ollaan valkoisen ylivallan edustajia, ja sitten mun mielestä niin selitti Junilla ihan mitä vaan, niin se on ihan ilmiselvää, että hän pisti nämä siihen omaan Vaalimainokseensa. Tota, sen lisäksi hänet on kuultu yh, yh, vitsailevan tästä 88-numerosta tupaillassa vaalien alla. Ja sitten vuonna 2015 eduskuntavaaleissa Junnilan kampanjaslogan oli kaasua ja sitten tämän 2015 vaalikampanjan mainoksen Junnila on tallentanut omille verkkosivuilleen nimellä kaasutus.jpg. Ja nämä kaikki on tämmöisiä Mm, kaikki niin kun on tämmöisiä hyvin, ne on ylilaudalta tuttuja, ne on niin tavallaan kuuluu siihen jo semmoisen niin ihme rehre huumoriin, mutta sitten kaikki yhdistettynä niin tyyppi, joka on ministeri, niin on se mm. nyt silleen, että okei, okay, ei nauruta yhtään. Niin onko toi niinku huumoria vai onko tästä itse asiassa tänään? tänään on myös keskustellut, niin onko toi niinku, niin tavallaan, kun hän, se, he, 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 se tilaisuus, missä oli se joku yleenkuvaaja ja ei ollut kuuntelemassa ja missä joo. oli näitä läpänheittoa tästä niin kuin, tota, kasista ja näin, että onko se niin kuin semmoista, niin kuin, onko tämä niin kuin huumoria ja, ja parantaa se asiaa millään tavalla, ei välttämättä. No niin. Vai, ja, mutta onko tämä, niin kuin, onko tämä niin kuin tämmöisiä meemejä vai onko tämä niin kuin jotenkin... Niin kuin, onko se tämmöistä niin kuin trollaamista vai niin kuin todellisuutta? Onko niin. se merkitystä? En mä tiedä. Mun mielestä sillä on. Mikä uh, merkitys? Ero? On, on äärimmäisen huolestuttavaa ja asia, jolle on tehtävä jotain, jos ministeri, jolla on kaiken oikeuksia, mitä normi ihmisellä ei ole, tiedonsaantioikeuksia, niin määräysoikeuksia, kaiken valtaa, mitä normaali ihmisellä ei ole, Pu puhumatta niin kuin mielipidevallasta, joka on ministerillä todella iso. Jos hänellä on ihan oikeita yhteyksiä ihan oikeeseen äärioikeistoliikehdintään, tarkoittaa siis käytännössä PVL tai mm. sitten ä, sitä sinimustaa kansanliikettä, jonka sisällä on ihan täysin oikeita uusnatseja, mukaan lukien Terhi Kiemunkin, joka on ihan viiden tähden sekopää, joka on muun muassa, ja niin kuin, tämä ei ole musta maalaus, mutta että Anders Bering-Breivik lähetti oman manifestinsa Terhi Kiemungille. Et puhutaan. Niin kuin todella HC-luokan oikeistolaisista, siis äärioikeistolaisista. Jos meillä ministeriolla on suoria yhteyksiä tämmöisiin ihmisiä se on tosi paha juttu ja sille on tehtävä jotain ja siis jonkun täytyy reagoida siihen jollakin tavalla. Sitten on, se on pakko pystyä erottamaan, että okei, että jos niin Kainalopieru, Reh, Reh, Heil Hitler 88 on niin semmoista ylilauta kautta neljä kautta sitä niin läppää mikä on paskaa ja typerää ja sitä niin tavallaan niin kalustetuissa huoneissa pitäisi käydä. Mutta on pakko myös voida hyväksyä, että se on tiettyä tietyn porukan läppää ja sitten se on näin. Mutta sitten taas se läppä, mikä on ylilaudalla ok, niin eihän se kuulu poliittisen kampanjan. tämä vähän niinku tarkoitin, että tavallaan että totta kai mä ymmärrän sen eron, että oot se niinku oikeasti sitoutunut joihinkin sellaisiin ajatuksiin, mutta jos sä, et sä heität niin sellaista läppää ja sä et niinku ymmärrä sitä kontekstia, tai et, et, onhan siinä joo ero, en mä mm. niinku sitä lähes mm. sanoa, mutta just se, että kyllä, kyllä... mun mielestä sekin osoittaa jonkunnäköistä harkitsemattomuutta tai sellaista, niin kuin, ole niinku tajunnut sitä, että kuinka, että jotenkin kaatuu hänen niskaansa jossain vaiheessa todennäköisesti. Niin, kuin hän kampanjoi tällä. Niin. niin. Sitä mä niinku tarkoitan. Kyllä, nimenomaan. Mä mietin, että eikö esimerkiksi halla jos niinku häntä, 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 vastaa lasketa tota, edelleen se, että hän on sinne blogiinsa kirjoittanut. Mun mielestä silloin, ennen kuin hän, hän ei kampanjoinut, hän ei ollut poliitikko. Hän oli niinku tämmöinen äh, oikeistolaisblogisti, Uh, niin hän silloin kirjoitti ne tekstit, joista hän, hän sai tuomeet ja näin, ja ne oli niin silloin, kun hän ei ollut poliittisessa roolissa, niin tavallaan Halla-ahon laiminlyönnit tässä mielessä on paljon pienempiä kuin Junnilan, joka teki tämän poliittisesti, aktiivisesti, ja näillä niin kuin niinku ja muilla nimenomaan haki sitä poliittista pääomaa ja, ja mm, ääniä. Niin, ja varmaan nimenomaan ääniä siltä suunnalta. Niin. Ja mun mielestä toi niinku ehkä... Vielä palataan siihen, musta niin kuin ehkä typerin kommentti, ikinä on sanonut, että hänen mielestään asia nyt loppuun käsitelty. Kyllä. Niin, Aha, niin kuin ihan hän sitä määrittelee. Niin. Niin <laughs> Mutta viittaskaan hän tähän siihen, kun Halla-Hau sano, Halla sanoi eduskunnasta, että, että, että tässä nyt ei puhuta tästä. No, mä Toivottavasti en. ei. Hän on myös julkaissut, siis Junnila on julkaissut uh, tota, omalla Facebook-sivullaan tähän kannanoton. Tässä hän sanoo siinä? Uh, että olen vuosien varrella laskenut leikkiä tavalla, joka nyt jälkikäteen ajateltuna tuntuu typerältä ja lapselliselta. Olen toiminut väärin ja pahoittelen toimintaani. Uh, tällä tavalla kirjoitti ja sitten mm. vähän laajemmin. Eli hänkin käyttää tätä huumorilla, huumorikorttia. Niin vetoo Kyllä, näin. Ja mun, mm. niin kuin, en tiedä, mun mielestä huumori on ok ja niin tosi monet mm. ihmiset ymmärtää ne niin Silmä iskut. ja mä, mu, siis mä en halua mitään niin natseja tässä puolustella, mutta on olemassa vielä Semmoinen niinku, että se on osa... Sitä semmoista, niin kuin, että siihen sisältyy se, että hei, että mä sanon nyt 88 tietäen, että se aiheuttaa liberal tears, hysteeriset, hiuksensa siniseksi väljä, värjä, värjänneet, naamalla vistetyt, sukupuolesta epävarmat twitteristit, saa hermoromahduksen tästä, wink, nudge, ja, ja sitten sisä, siihen sisältyy, että kukaan normaali ihminen ei ota tällaisia todesta, että se on se, niin kuin, sen tietyn jengin semmoinen niin ajattelu kautta Niin se provosointi tyyliin. just, mä, mä oon miettinyt, koska mä oon kuullut niin monessa muussakin yhteydessä tavallaan tämä provosointi yes. ja, niin kuin, kommentin ja siihen vetoamiseen ja sitten jotenkin se, mun on vähän vaikea, vaikea ymmärtää sitä, että miten se voi olla kerta toisensa jälkeen hauskaa provosoida jotain, mutta mä otan nyt myös vähän sellaisen toisenlaisen hatun päähän hetkeksi aikaa, koska äh, tavallaan just viittasit siihen niin kuin, vanhoihin tapahtumiin esimerkiksi halla kohdalla. Ja muutenkin, niin tietyllä tavalla mä ymmärrän, nyt jos ei puhuta just tästä kontekstista, niin sen, että ihmisiä välillä ottaa päähän se, että miksi kaivellaan vanhoja. Ihmiset mukaa ja ihmiset tekee niin kuin, asioita pieleen ja ei ihan muista, mitä on tehnyt tai osannut nähdä paikkasta että missä ne on 10 tai 20 vuoden päästä. Niin tietyllä tavalla mä ymmärrän joskus, kun ihmiset vetoo sellaiseen, että vähän niin kuin armollisuuteen. Nyt Tavallaan, mutta sitten kun mä otan sen tähän kontekstiin, niin taas mun on vähän vaikea pitää sitä hattua enää, enää päässä, mä sanon suoraan. Mutta mm. mä, mä yritän. Mä mutta yritän... viittaaksä Halla-aho tässä vai Junnila? No, no ehkä, eh, ehkä tä, joo, okei. Okay. Öö, ehkä mä viittaan ylipäätään kaikkeen muuhun tässä kohtaa. Ehkä, no, niin, no joo. Tämä tää oli vaan lähinnä sellainen, että mä yritän niinku katsoa asiaa eri mm. näkökulmasta, mutta ehkä ehkä, ehkä mä nyt ihan tässä kohtaa onnistu. <laughs> <laughs> Myönnän suoraan, mä yritin. <laughs> kyllä. Uh, okei, okay. hallaohon, uh, halla, uh, halla no ehkä me vähän käsiteltiin jo tämä halla tässä sama. No ei kyllä, siinä, siinä, on vielä se... se Ensinnäkin, okei, okay. perussuomalaisten perspektiivistä, että on varmasti nimenomaan hallaohon voiteleminen puhemieheksi presidentistä yksi askel alemmas, niin kuin nimenomaan arvokas paikka. Mun mielestä siinä on jotain, niin kuin jälleen perussuomalaisesta perspektiivistä, siinä on varmasti jonkunnäköinen tarinan kaari saa päätöksen, ja se päätös on se, että Halla-aho, niin joka lähtee siitä niin kuin heidän näkemyksensä mukaan niin kuin suotta päähän potkitusta niin kuin sankarista, joka alkoi puhua oikeita asioita omassa blogissaan ja joka tuomittiin väärin peruste ja bla bla bla, niin nyt hänet voidellaan niin valtakunnan niin suuruuksien joukkoon eduskunnan ykköseksi ja näin. Ja siinä on varmasti semmoinen kaari, mistä perussuomalaiset ajatteleet niin ajattelijat ja kannattajat on tosi tyytyväisiä siihen. Kysymys tietenkin, mikä herää sitten kaikkialla muualla on se, että okei, okay, oli halla mitä mieltä tahansa ja mä oon sanonut aiemminkin, että mun mielestä hän on saanut paljon anteeksi siitä, että hän on niin, niin reippaasti ollut ulkopoliittisesti ottanut kantaa tämän ukraina äh, tota, mm, suhteen, niin, mutta kyllähän meidän muiden täytyy vähän pysähtyä miettimään, että okei, okay, ensinnäkin miltä näyttää ulospäin, okei, okay, toiseksi miltä näyttää ulospäin ja ensinnä, että okei, okay, että mitä me itse suomalaiset ajatellaan tästä, mm. että halla kaltainen ihminen on sillä ykköspaikalla eduskunnassa, eli puhemiehenä, mitä me ollaan tästä mieltä? Joten mun kysymys on, että mitä me ollaan tästä mieltä? No, mä jotenkin musta, niin kun, no, on siis meidän parlamentaarinen käytäntö, että toiseksi suuremman hallituspuolueen valitsema henkilö tullaan äänestämään tota, puhemieheksi, ja nythän siellä itse asiassa joskus tässä puhemiesäänestyksessä on ollut protesteja, mutta nythän se äänestettiin sitä, äänesti myös oppositio. Hauska yksityiskohta siellä oli se, että itse asiassa Eva Biodé, tämä RKPn liberaali kansanedustaja, sai yhdeksän ääntä tässä puhemiesäänestyksessä, mikä on sattumalta sama määrä kuin RKPn kansanedustajien määrä. Ja nyt niin kun on ihan huolissaan, siinä koko RKP eduskunta niin ei varmastikaan äänestänyt häntä, mutta se on vaan hassua. Se näyttää siltä, että RKP olisi protestoinut ja oh, on Eeva <laughs> okay. okay. Mutta tota, eikä mä usko, että tämä nyt on se niin kun, tämä on niin kuin, tavallaan se määränpää. mä luulen, että tämä oli tämmöinen Jussi halla niin presidenttikampanjan aloitus. Ja puhemiehen paikkahan on loistava paikka kampanjoida. ihan varmasti. Mutta mun mielestä puhemiehen paikalla on jotain semmoista... Okei, mun mielestä sitä paikkaa hyvin kuvastaa se, että mikä oli jälleen kerran pulla, purron niin kuin, tai kuka se nyt siellä se Puppet master, onkaan. Ja siellä vielä, vielä tarkennuksena, mikä meissä itse asiassa tuossa aamutelkkarissa, missä mä olin, niin me tästä puhuttiin e. samasta aiheesta, niin siellä tavallaan se havainto siitä, että Juho Eerola, joka oli aikaisemmin ollut perussuomalaisten edustaja siellä puhemiehistössä, niin sillehän ei tullut mitään paikkaa nyt että, mitään paikkaa tota, hallituksessa eikä muuallakaan. Ja se nyt selvästikin näyttää siltä, että halla hoistuu vaan sinne syksyyn, jolloin hän aloittaa presidentinvaalikampanjaa. Niin Ja ah, okay. siirtyy sinne puhemiehen. Siitä huolimatta, vaikka se niinku, sille, niinku, mun mielestä tolla ei, siis tolla ei pysty väistämään sitä kysymystä, että vaikka se on jonkun näköinen, niin kuin pimpeli pompeli, niin kuin heitellään jotain palasia ilmaa ja tällä tähdätään johonkin. Miten tämä, nyt on niinku erilaista kuin se, että hän on ukaisia valiokunnan niin, puheenjohtaja? Mä en ihan tai nyt niinku... Siten, että se on niin korkea-arvoinen se paikka. No. Se no. on eduskunnan puhemies. Ei ole joku valiokunnan spede, joka joutuu vastailemaan toimittajan kysymyksiin ja niin kuin käymään sitä vääntöä. Eduskunnan puhemiehellä on ihan erilainen rooli. Se ei ole niissä päivän poliittisissa melskeissä mukana. Se ei pysty, joudu käymään jostain, että kaivetaanko ojaa jonnekin alapientareelle vai, vai saaks kihniö tässä nyt tätä terveysrahaa. Se ei, ole, se ei niin kuin pyöri näissä niin kuin hikisissä pieruissa, missä kaikki muut. Sillä on semmoinen oma rooli. Sillä on symboliarvo. Kaikissa parlamenteissa ympäri maailman speaker of the house on jonkun niin tärkeä mm. ihminen, se kuvastaa Joo, jotain. No, mutta sehän myös kuvastaa, niin että oli toiseksi suurin puolue. Ja niin. Ei, sehän mutta ei se myöskään se, että meillä on joku prosessi, mikä informaalisesti on vuonna 1920 sovittu näin, ja nyt tehdään niin kuin se prosessi menee, niin ei sekään poista sitä kysymystä. Se kysymys edelleen on, että meillä on niin kuin eduskunnan korkeammalla paikalla jonkun niin parlamentarismin keulana. Meillä on ihminen, joka ensinnäkin on saanut tuomiot, Mä on eri mieltä niistä tuomioista. Mun mielestä ei olisi pitänyt tuomita ja mun mielestä korkea on väärässä uh, siinä, miten se tuomio tuli. Mä oon sanonut tämän aiemminkin ja mä my, niin ymmärrän se, että tosi moni ihminen on mun kanssa eri mieltä. Mutta sen lisäksi, että hän on, vaikka ne tuomiot ei painas, niin hän on käyttäytynyt tavalla, joka on tosi repivä Suomen sisällä. Mutta Tuomas, mitä sä niinku ehdotat tavallaan, että jos me, me ollaan täällä niinku tavallaan prosessin, pr prosessin takana, niin sitten niinku kysymyksessä nousee se, että niinku, mi, mikä on se vaihtoehto? Tai mitä sä niinku <gulik gefnös> ajattelet? niinku... Mä ehdotan sitä, että tästä pitää puhua. Mä ehdotan sitä, että just suomalaiset politiikan, ja ketään kohtaan, mutta että suomalaiset politiikan toimittajat ei ole sille, että no mutta hei, että tämä prosessi menee, että pimpeli, pompeli, ei tässä ole mitään keskusteltavaa, vaan tästä on niin hyvä keskustelu, koska sitä kautta me päästään käsittelemään sitä, että okei, okay, että hei, missä me mennään me suomalaiset, mitä me ajatellaan näistä asioista, miten me suhtaudutaan tämmöisiin kysymyksiin Joo. ja näin. Me tarvitaan semmoista keskustelua, se on tosi tärkeää. Niin, ja ehkä mä, jos mä sain kiinni, mitä sä tarkoitit, niin tavallaan toi asema tekee tietyn, mä sanoa joku koskemattomuus. Musta semmoinen, just sanoit, että päivän politiikan jotenkin... Vähän semmoinen, vähä, vähä semmoinen jo, jotenkin, että tavallaan on, onhan siinä se, että et jos sä tavallaan saa sellaisen aseman, niin se voi jotenkin taas, just niin kuin sä puhuit tästä presidenttiasiasta ja ylipäätään, että auttaako se sua sit jotenkin, suojeleeko se sua jotenkin tavallaan ja auttaako se sua eteenpäin. Mutta sitten taas, niin. Mm. Uh, oh. Niin voisin vaan jotenkin... Ehkä mä olen niin, Halla-ahon vanhoista blogikirjoituksista ke ke keskusteltu niin monta kertaa. Tota, mä kirjoitin viime viikolla sit myös semmoisen jutun, missä mä katsoin, että siis perustuslaissa määritellään, että ministerin pitää olla tota, tämmöinen rehelliseksi ja taitavaksi todettu. Mm. Mä jotenkin mietin, mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja tämä niin todettua tarkoittaa periaatteessa sitä, että ei pitäisi olla tuomioita. Mutta sitä huolimatta Suomessahan on ollut vaikka kuinka monta tuomittua ministeriä viime hallituksessa, myös Kaikkonen ja aikaisemmin Jan Vapaavuori ja Sirkka Lisa ja ketä kaikki on ollutkaan. Ja tota, sitten juttelin erään valtiosääntöoppineen kanssa, että mitä se niin kuin rehelliseksi todettu tarkoittaa. Ja tota, siitä ei ole mitään... Niin kuin perustuslaissa ei ole olemassa, perustuslain niin siellä perustuslain taustapapereissakaan ei ole mitään kauhean selkeää näkemystä, mitä se tarkoittaa. Se on vain niin yleinen ohje ja se on niin kuin, yleensä tulkittu niin, että, tota, ei saisi ainakaan olla niin kuin, ihan tuoreita rikoksia ja myös on merkitys mikä se rikoksen laatu on. Ja periaatteessa mm. vaan, niin, kiihotus kansanryhmää kohtaan on kyllä vakava rikos se sotii niin demokratiaa vastaan ja kaikkia tavallaan näitä parlamentaarisia niin kuin, arvoja vastaan. Ja, mutta tuota, Siinäkään ei, niin kuin, se on niin kuin vaikea nähdä, että Hallaho, joka on saanut korkeamman oikeuden tuomioon muistaakseni 2012, niin, niin että hän olisi niin kuin, jotenkin nyt niin kuin epäkelpo ministeriksi tai edustamaan missä tahansa tehtävässä. Ja, ja periaatteessa toi vielä se perustuslain kirjaus, sehän on, perusajatus on se, että siis kun ihminen on kärsinyt tuomionsa, niin sitten se on niin kuin, tavallaan, sitten se on niin kuin that's it, ja mm -hmm. homma on sovitettu, ja sä oot niin kuin, tavallaan, sun voisit jatkaa elämääs, Mutta toi perustuslain kirjaus on niin kuin epämääräisyydessä itse asiassa vielä sitova, niin kuin rehelliseksi todettu, että mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja sitten niinku se tuossa niin kuin se Valtiosääntöoikeuden proffa tuli kyllä siihen tulokseen, että niin kuin esimerkiksi jos Sebastian Tynkkynen olisi nimitetty ministeriksi, olisi ollut kyllä todella ongelmallista, koska hänellä on keskeneräinen mm. oikeusprosessi. Mm. Se on aina mm. valittanut tästä kolmannesta tuomiosta tuosta kansanryhmää kohtaan. Ja se olisi ollut kyllä niin kuin, että jos Sebastian Tynkkynen olisi nimitetty ministeriksi, niin tavallaan se perustuslain kirja se olisi ollut kyllä täysin turhaa. Mm. No, Tämä on kuitenkin sen se pitkä se aika sieltä, että se tavallaan muuttaa tilannetta. No, mutta siis joo, sä ehkä nyt osasit jotenkin sanallistaa sen mun ajatuksen, mitä mä tuossa aikaisemmin yritin laittaa sen hatun päähän ja olla silleen, että kuinka pitkälle ne asiat niin seuraa, seuraa ihmistä. Ja just tälle mm. että jos 15-vuotiaana mukaat, niin joudutko vastaamaan sitä 50 -vuotiaana. Niin ehkä se liittyy enemmän tähän, ettei nyt tuu väärää käsitystä siitä. Mm. Okei, okay, uh, mä voisin vielä, ja mä olisin halunnut puhua todellakin tästä, että Venäjän mediassa nostettiin halla tota, Venäjä statementit, mikä oli mun mielestä hyvä asia. Mahtavaa, että sielläkin saadaan valtion mediasta lukea, että mitä mieltä ihmiset on siitä, että venäläiset menee Ukrainaan sotimaan. Hyvä, että se viesti menee ilmeisesti nyt Venäjälle perille. Mutta mennään eteenpäin. Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn kertoi pyrkyvänsä presidentiksi. Rehn kertoi aikeastaan keskiviikkona tiedotustilaisuudessa Töölön jalkapallostadionilla. Uh, jo aiemmin presidenttiehdokkuut ovat kertoneet tavoittelevansa valitsijayhdistysten kautta entinen ulkoministeri Pekka Haavisto ja entinen ministeri Paavo Väyrynen. Ah, oh, vitsi, ei puhuta Väyrynsä <laughs> enää ikinä. Please, ei. Se on panna tässä podcastissa. Mm. Liike nyt puolestaan on asettanut ehdokkaaksi puheenjohtajansa Harry Jallis-Harkimon. Uh, ja tota, okei. Okay. Olli Rehn on ehkä jo ennen Pekka Haavistoa, se oli silleen, että, aa, että Olli Rehn, niin kuin, että sehän nyt varmasti on siellä ihan kärkikahinoissa. Siis silleen, että tämä oli tyyliin viime, heti, se tiedossa, heti sen jälkeen, jälkeen. kun Niinistä valittiin toiselle kaudelle, niin kaikki tavallaan tiesi, että no okei, okay, Rehn on sitten seuraavana putkessa. Ja sitten siihen liittyy semmoista, se on käynyt sen, niin kuin nämä suomalaiset broilerit lentelee silleen, että ne käy siellä Suomen pankissa ja Euroopan investointipankissa jossain tämmöisessä ha hakemassa jotain aivan typerää gravitasta itselleen. Olli Rehn oli siis EU-komissaari. Niin, just näin. Ja on ihan sama asia kuin ei. No ei niin, mutta niin, niistä oli EIB ja Olli Rehn oli Suomen pankissa. Näin, ja se kuuluu se kuvio, että käydään hakemaan tätä niin kuin tiukan talousmiehen tuota prestiisiä, jostain pankista ja sitten voidaan mukaan niin teeskennellä, että ei tässä olla mitään politiikkaa, koska me ollaan sitten vähän niin kuin näin. Okei, okay, äh, että Olli Rehn on niin kuin pitkään kiertänyt sitä kehaa, jonka, jonka niin kuin keski, keskipisteestä sitten löytyy se presidenttius. Joten se oli tavallaan aika latautunut se, että okei, okay, että no nyt se tulee ja niin kuin nyt nähdään, että miten tämä niin kuin keskustalaisen politiikan sille niin kuin, niin kuin Olli Rehn, wow, mikä tyyppiä näin. ja Niin, just näin. Ja olihan se niin paha, niin... Semmonen low energy. Siis se oli tosi hyvää niin kuin unilääkettä. Tosi semmonen. Ah semmoinen niin kuin mutisia silleen, no jos nyt joku Jeneen keskustan piirin kanafarmarit ees äänestää ja, ja, niin ja tosi jotenkin. Se pisti mut kyseenalaistaan koko Suomen kansakunnan, että miksi me ollaan tällaisia. <coughs> että toi heppo, jossa tuommoinen vitun ruma konttorin seinä siinä takana. Joo, siellä oli ne jalkapallokuvat, mä ymmärrän sen, mutta se oli niin kuin niin ei näyttävä se ympäristö. Ja sitten se niinku vähän semisti kääntynyt nurkkaan päin. Ja jotenkin, en mä tiedä. Oli tosi lässähys kyllä Olli Rehnin pressakampoja. vaikka se on, Olli Rehn hän itse kauhean mielellään korostaa tätä tota omaa jalkapallohistoriansa ja näin. Ja tota, oli semmoinen silti vähän koomista kyllä se paikka valinta. No, vähän joo. Pitäisi olla Suomen Pankissa, se Kallen Kallelon maalauksen edessä, jossa on kehyksessä on hakaristeja. Mutta siis Joo. mä oon kyllä, äh, sori. Sano, ei sama. Joo, niin siis mä oon oikeasti vaan niinku sun kanssa niin samaa mieltä siitä, että voisiko saada pikkasen jotain semmoista show-elementtiä. Siis, Vähän. Sit, et, siis tota, jos mä saan kertoa anekdootin siitä, että kun mä olin katsomassa klassista musiikkia Kaliforniassa, viime kesänä. Ja mä olin silleen, että niin kuin, ilotulitukset ja silleen, että porukka pizzaa katsomossa. Ja sitten mm. silleen, niinku kuin, teettäks, silleen mylvii, silleen, koska on niin. rockikonsertti. Niin silloin mulla tuli, tiettäkö, sellainen olo, että, että, että vähän silleen häpes. Häpesä oli silleen, että, niin että kyllä meidän Suomessa on asiat hyviä. Että meillä on niinku tyylikästä, klassinen musiikki. Me tiedetään, mennä tuonne mm. operaan, operaan. Ja siellä on niinku noi... Ai mun mielestä toi, toi kuulosti ei. ihan helvetin hyvältä toi pizzaamma ja näin. Eikö ku... siis just se, että meillä on tyylikästä, meillä on oikeat lasit, meillä on mitä muovi muovimukeja ja porukka jos että niin aivan niin kuin tuhannen ollaan kännissä jossain niin kuin klassisen musi musiikin katsomossa, okei, okay. se oli kesätapahtuma, mutta tavallaan, että muun tuli, niin kuin, mä en voi sille mitään, että tuli tavallaan tämä anekdootti mieleen siitä, kun mä katsoin sitä uh, mm. reining että tavallaan joo, ollaan tyylikästä, ollaan valtionpäämies niin hengessä, messissä, mutta sitten tavallaan ei tarvitse sille olla silleen, niin kuin, että voi ei, voi ei liikaa show-elementtiä, mutta sitten tavallaan oli myös sanonut, että voitaisiinko pikkasen niinku ehkä ottaa jotain sellaista. Mä en nyt tarkoita mitään semmoista niinku amerikkalaista politiikkaa, vaan niinku tämä jotenkin, että se vähän noku, Joku voisi tietää silleen, että okei, okay, tähän mun pressavaalikampanjat, niin näin niin tulee niitä kameroita. <laughs> Ja sillä, että mä oon niiden kameroiden eessä ja ne kuvaa mua. Se voisi olla sille ihan hyvä lähtökohta ymmärtää. Ja, mutta mä, luulen, että tämä kaikki oli niin täysin harkittua. Tämä oli tämmöinen täysin niin kuin Joe Biden hommeli. Ja siis samalla tavalla kuin, niin kuin, silloin, kun on kauhean härdeli päällä ja Trump presidenttinä, niin amerikkalaiset halusivat sinne semmoisen harmaa miehen, joka puhuu hitaasti ja niin kuin tasapainoisesti. Niin sama nyt Suomessa. Luulen, Olli Rehn on tässä käyty, käyty kaikki Suomen tämmöiset politiikan konsultit läpi ja ollaan tarkoituksella vedetty tämä näin kuin, niin tavallaan B-luokan lavasteisiin ja mä uskoisin matala, ton, matalan, profiilin mä uskoisin Ja sitten siinä pääsee niin Olli Reenin omimmillaan sille rauhallisena puhumassa ja on sellainen tasainen rauhoittava voima, jota suomalaiset kaipaavat tässä. Mä uskoisin jyrs ton, jos joka ikinen suomalainen poliittinen tämmöinen tilaisuus ei näyttäisi ihan yhtä paljon. Ja siis mulle tuli vaan tiettäks, sellainen olo, että yritetäänkö tässä jotenkin olla sille, että porukka on katsonut, että hei, että ö, niinistöstä tykätään, niin voisiko tästä jotenkin ottaa niin ku, mallia, mutta sitten se on mennyt vähän silleen niin ku, matkalla pieleen, että että et vähän niin ku, kopioidaan suoraan kaikki tämä niin mikä valitsee yhdistys, me, meininki ja muut, niin silleen, että hei, toi onnistu, tehdään sama, ja sitten sä oot silleen, että vaan tiettäks, se reaktio on silleen lievä myötähäpeä, eikä se, että niin ku, hei, jes, on no, oma uusi idea. Joo, Vähän kyllä. Sille, että hei... Joo tässä on, nämä valitsijayhdistykset jotenkin on, niin kuin, musta se on tosi rasittava buumi. Mä ymmärrän sen niinistön halun, kun istuva presidentti on ehdolla, että se valitsijayhdistys on jollain tavalla looginen. Mutta nyt sekä sitten Haavisto että Olli Rehn perustaa valitsijayhdistykset ja se on, se on ollut myös se syy, miksi ne on ilmoittautua tavallaan näin aikaisin. Tässä vielä jossain vaiheessa. Tehän saatiin selville myös niin kuin käytännössä. Kyllä, mutta tässä vaiheessa kaikki niin. oli sitä mieltä, että mitä myöhemmin ilmoittautuu sen parempi. Ja tulee varmaan vasta on, koska tämä vaalikampanja alkaa vasta syksyllä, niin siitä on ehdokkaalle vaan haittaa, että se on kesän tässä sen ehdokas leima otsassa tallustelee. Mutta syy on se, että 20 000 kannattajakorttia, se on todella paljon. Niitä ei kerätä digitaalisesti, mitä kerätään lapuilla. Ja se on ihan helvetimoinen homma. Ja tämähän on ihan mahdollista, että Pekka Haavisto ja Olli Reini menee viikkokausia, kun kesä siinä 20 kortin keräämisessä, jossain vaiheessa media rupeaa kyselemään, että paljon teillä on niitä kasassa, ja kun ne että meillä on 611, niin onhan sen nolo. tota, joo, Toho, Onko siinä ehkä vähän semmoinen ajatus, että keräessään niitä kampanjakortteja, niin sitten samalla innostetaan jengiä siihen? Kyllä, mutta se on niin kuin, sitten on musta vähän kahtalainen, niin kuin, katso, Pekka Haavisto, kun hän ilmoittautui, ja siis tuossa tuossa tuota, oli tuota, hänen tämmöinen piste, missä kerättiin näitä lappuja. Ja siellä kaikki keräjät oli vihreitä. Siellä oli Krista Mikkonen vihreiden ministeri mm. ja tuota, muita. Ja niin kuin, mik, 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 miksi niin kuin vihreiden aktiivit keräävät kortteja? tämmöiselle valitsijayhdistykselle, joka yrittää, että se näyttää, että se ei olisi mm. vihreä. Niin, plus hei, plus sitten tota, tuolla uh, haavistolla, niin sillä on nettisivulla myös vihreiden logo. Joo. Mm -hmm. Tai, tai, niin omilla nettisivuilla. Niin mä mietin, että oliko se oma? oma. Se oli oma nettisivu. So, Okei, okay, koska mä ja ajattelin... Joo, ja kampanja nettisivu on eri. Mut vihreät päätti puoluekokouksessaan, että ne tukevat. Me ollaan niin kuin niinku tämän Pekka Haaviston... Ka -ka tämän valitsijayhdistyksen takana. Reto okay, on virallisesti niin mukana siinä. Presidentti tota, ehdokkuus silleen, ulkokehällä niin kuin jotenkin levitoi. mikä Aaltola, ulkopoliittisen instituutin heppu, niin tota, sitten hän twiittasi tänään tällä tavalla, että tulee tästä vähän jännä olo. Tämä puoluevalitsijayhdistysilmiö. Ihmisiä kai pidetään vedätettävissä olevina. Toisaalta ymmärrän, että murrosajassa pyritään karistamaan tomuja. Luulen, että tokin puolueiden ulkopuolinen kansanliike syntyy. Okei, okay. eli eikö tämä ollut semisti silleen, että hei, mä haluan kansanliikkeen itselleni. Mulla on teoria tästä. Ja myös, eikö, eikö tässä kuitenkin ollut vähän ehkä pointti, että nämä puoluevalitsijat, äh, kun, on, kun tehdään, kannatetaan tätä, niin voit, sä voit kannattaa vaan yhtä tämmöistä niin kuin presidentti yhden niin kuin Sä et voi... voi... allekirjoittaa vain yhden kannattajan Kyllä. Joten äh, Reen ja Haavisto molemmat napsii Mika Aaltolan oman yhdistyksen potentiaalisia Mm. Uh, tota, perustajia näillä kampanjoilla. Mikä Mika Aaltola varmaan sille ainoana ihmisenä Suomessa, mutta kuitenkin <laughs> ajattelee on tosi negatiivinen asia. Uh, ehkä joku muukin, mutta siis tarkoitan, että hän niin kuin, tuntee sen kaikista kivuliaimmin, miten se kannatus uh, tai se mahdollisuus uh, hupenee. Okei, okay, mulla, mulla on yksi asiallinen kysymys. Mut mulla... mulla on yksi asiaton teoria. Okei, okay, mulla, mulla, mulla asiat on asiaton havainto, sit sun asiaton teoria, sit asiallinen kysymys. Mun, okei, okay, mun, no niin. No okei. Sun ilme näyttää nyt pahalta, noni, mä pelkään mitä okay. nyt tulee. Mä huomasin, että Olli Rehmin pään koko on semmoinen elävä illuusio. Että tuota, mä katsoin. Oliko tämä sinun a... asiallinen kysymys? Olli Rehnin. Mä katsoin sitä sivusta Olli Rehn 2024.fi. Ja sitten mä katsoin sillä, mä avasin sen sivun. Ja mä olin silleen, että ei helvetti sillä on iso pää. Näin. Ja sitten mä menin Haaviston nettisivulle, Haavisto 2024.fi. Ja mä avasin sen ja mä katsoin, että ei helvetti silläkin on ihan jättimäinen pää. Mitä kuva-asetukset sulla Näin. <laughs> Näin. Joo, jo. Sitten mä olisin, että ei jumalauta, että mä oon löytänyt jonkun suuren, niin kuin, silleen, että tämä merkitsee jotain, että näillä on molemmilla ihan jättimäiset päät näillä eturivin presidenttiehdokkailla. Mutta koska mä tunnollinen journalisti, niin sitten mä menin meidän kuvaajille kuvatoimitukseen, että hei, että avatkaapa nämä nettisivut, että te kuvien ammattilaisia. Että kertokaa mulle, että miksi, nä- miksi näissä kuvissa näillä molemmilla niin jä, aivan giganttiset päät. Ja sitten meidän kuvaaja sanoi, että ei, että päinvastoin, että Reenillähän on poikkeuksellisen pieni pää. Ja sitten mä niin katsoin sitä kuvaa uudelleen, ja totta, yhtäkkiä sen pää näytti tosi pieneltä. Ja sitten mä en pystynyt selittämään tätä, <kustos> muota, että, että sen pää on semmoinen illuusi, joka liitt että liittyy jotakin siihen katsojan sen hetkiseen henkiseen. <kustos> <kustos> Voi Mutta... <luoda. kustos> Mutta siitä me oltiin kaikki Oi. samaa mieltä, että itse asiassa Haavistolla on poikkeuksellisen iso pää ja Olli Reenillä on poikkeuksellisen pienet kädet. Mä en jatka tota eteenpäin yhtään. Onko sulla jotain, mitä sä Marko kommentoida? En, sanossa jotain. <laughs> no niin, mä, mä, nyt se ei vaan, sorry Tuomas, siis toi, se mitä mun piti sanoa, niin oli tää tota Aaltolaan liittyvä tämä öö, epäsopiva teoria, mutta siis se liittyy tähän... se hänen <laughs> Se ei liity millään tavalla hänen päähänsä, mutta itse asiassa nyt tämän sun puheenvuoron voi kuulostaa tosi pahalta, mutta siis anyway, ö, tavallaan siitä mediasuhteesta, etkö sehän on ollut semmoista flirttailua, että ollako mm. vai eikö olla, niin siis mä en tiedä, tota, Oletteko te kuullut sellaisesta öö, esimerkiksi deittailu- ja Tinder-maailmaan liittyvästä semmoisesta tyypistä? Teettekö semmoinen niin murustelija? Eli antaa aina semmoisia niin murusia ihmiselle, joka on vähän kiinnostunut silleen, että se just niin kuin jaksaa roikkuu perässä. Silleen, että ok, vähän vielä kiinnostaa, mutta silleen oikeasti on niin sapettaa ihan hitosti, että eikö toi, eikö toi nyt niin tajua, Mm. että et, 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 et mua kiinnostaisi, mutta sua ei, tyyppisesti, niin sitten se, että se murustelee just sen verran niin semmoisilla väliajoilla, että se niin saa huomioon ja, ja ihmiset kiinnostumaan. Mitä te oh, olette okay. mieltä tästä mun epäsopivasta teoriasta? Joo. Musta on pitää täsmälleen välein paikkaansa, ei Kyllä. nyt ongelmaa, vaan se, että kun mediakaan jaksaa aina innostua hänen muruistaan. Niin. niin. Se, se pointti on, että jossain vaiheessa se kiinnostus laantuu. Tätä taktiikkaa ei voi liian pitkään, että sitten pitää joko sitoutua tai sitten niin lähteä swaippaamaan muualle. Okei. Okay. Viimeinen, koska mä en voi jättää Tota, tätä, asiaa nyt tähän pääasiaan, enkä tämä on Tinder-asia. No niin, mua mietityttää se, että kun presidentin roolissa, ja nyt tavallaan mun mielestä tämä on tämmöinen asia, mikä on pakko olla isolla meidän suomalaisten mielessä, silloin kun me mietitään näitä Haavista ja ja Aaltolaa ja, ja tota, kaikkia näitä muita. <laughs> niin on se, että presidenttihan oli menossa poispäin. Se oli vaipumassa semmoiseksi niin totaali kiiltokuvaksi. Niinistä itse puhui joskus tämmöistä unilukkarista, joku, jonkun näköinen semmoinen niin eteerinen voima, joka hoveroi Suomeen ympärillä ja sit niin kuin sanoo jotain kuin moraalista silloin, kun käydään jotain keskustelua. se oli menossa tosi silleen niin kuin, ei, vaan niin kuvajaiseksi jostain, semmoista toiveiden tynnyryksi, joku tällainen, näin. Mutta Eikä sitten se ollut vain menossa, vaan perustuslaissa 2000 voimaan tullessa uudessa perustuslaissa, ja siellä on presidentin valta leikattiin tosi dramaattisesti, ja sen jälkeen oli nipsitty vielä pari kertaa lisää, mm. että se on siellä faktuaalisesti muuttunut. Nyt on tapahtunut joku ihme, muutos, missä sitten ja nämä natot ja turpot ja urpot ja muut liittyy tähän, niin että yhtäkkiä presidentin valta on selkeästi kasvanut. Presidentillä on niin kun se määrittelee, se sanoo, sille pitää taas pokkuroida, se, se niin se menee NATO-pöytään ja sanoo sille, että Suomi tuo tankkeja ja kyllä me taistellaan ja nyt hävittäjät Venäjälle ja niin Ukraina näin, niin, niin, niin et, et, et yhtäkkiä sillä on taas väliä sillä presidentillä, ja sit se taas jotenkin kuulostaa, kun presidentissä niin kun se, se ajatus on, että okei, okay, no me äänestetään presidentti, että se on ihan yhtä demokraattista, mutta sitten kun presidentti ei vastaa kenellekään, se ei niinku. Se kuuden vuoden välein ihmiset voi ottaa kantaa siihen, mitä se on tehnyt. Se on tavallaan niin hyvin epädemokraattista. Jos presidentti istuu, jos sillä on valtaa vaikka päättää jostain NATO, meneekö hävittäjät Ukrainaan tai jotain tälleen tai että sillä valtaa niin kuin vaikuttaa Naton sisällä, tai että tehdään jotain päätöksiä, jotain tällainen. Niin sitten presidentti ei tarvi vastata siitä kenellekään, paitsi ehkä viiden vuoden päästä vaaleissa äänestäjälle. Ja se taas eroaa esimerkiksi pääministeristä, joka joutuu vastaamaan tekosistaan eduskunnalle koko ajan, joka päivä joutuu vastaamaan. Niin se kuulostaa vähän silleen, että, okay, että meidän pitää olla hereillä sen kanssa, että jos presidentin valtaa kasvatetaan, niin se presidentti ei vastaa siitä koko ajan jollekin. Se on niin kuin sillä tavalla paljon itsenäisempi. Onko tämä hyvä, huono? No, kyllä siis mä oon tämmöinen suuri, suuri niin kannattaja, että mun, mielestä, mun mielestä, pitäisi entisestään siirtää valtaa parlamentille ja kyllä tämä varmaan tulee, sitten kun Niinistön kausi loppuu maaliskuun lopussa, niin, niin sen jälkeen varmaan alkaa sitten tämmöinen eduskunnassakin valmistelu perustuslain muutoksista, jossa on tämä hassu NATO-edustustilanne, että tota, Vilnan NATO-huippariin lähtee niin presidentti, ulkoministeri ja puolustusministeriön pääministeriä himaan. Mm. Mm. En mä tiedä. Tästä pitää keskustella. No niin, mm -hmm. ei puhuta nyt. Okei, okay, vielä viimeiseksi. Tämä on, tämä on synkkä aihe. Yritetään olla puhumatta kovin niin kuin ahdistavia. Uh, sunnuntaina kadonneen titan sukellusveneen kyydissä olevilta matkustajilta uh, tai, tai niin kuin huoli painaa näitä matkustajia kohtaan. Ongelma, jos uh, se titan sukellusvene on edelleen ehjä, mistä meillä on minkäännäköistä tietoa, on se, että uh, jos se on ehjä, niin vaikka nämä matkustajat olisivat siellä hengessä, niin heiltä loppuu happi ennen pitkää. Ei tiedetä ollenkaan milloin se loppuu, mutta arviot esittää, että tänään. Um, tähän. Etsintään on jo valtavasti osallistunut, mun mielestä se on niin Yhdysvaltain rannikkovartiosto ja Kanadan ä, laivasto, jotka on ottanut vastuun tästä etsinnästä, ja, mutta siihen on liittynyt niin kaiken näköistä putkenlaskualusta ja niin syvämeren alusta ja, ja kaiken näköistä mieh, miehitettyä ja miehittämätöntä sukellusalusta, ä, mutta ongelma on se, että mm, tota, sukellusaluksen etsintäalue on valtava, yli samankokoinen kuin Uudenmaan ja Pirkanmaan maakunnat yhteensä. Ja sitten semmoista niin muutaman metrin kapselia etsitään näin isolta alueelta. Se vaikuttaa tosi epätoivoiselta. Merestä kaikuluotaimilla on kuultu ilmeisesti jonkunnäköistä paukutusta ääntä, ja sitten ilmeisesti semmoisella noin puolen tunnin rytmillä, mikä tarkoittaa, että se on ilmeisesti jonkunnäköinen protokolla, että jos olet sukellusveden hänässä, niin puolen tunnin välein paukuta ihan helvetisti, niin siitä tiedetään, että se on ihmisen aiheuttama paukutus. Mutta ne jutut, mitä mä tästä luin, oli tosi epäselviä, että kuin varmistettua tämmöinen tieto ja niin kuin voiko se pitää paikkaansa, ja vai onko kyseessä että niin kuin joku, joku luonnollinen ääni vaan, että... Äh, tota aiheuttaa sen luonnollinen tapahtuma. Tämä on totta kai tragedia. Se, mun mielestä uutisointi tämän ympärillä on ollut tosi paljon semmoista tavallaan, mikä tunnetaan asepornona. Eli esitellään kaikenlaisia kaiken näköisiä vekottimia, vekottimia, mitä sinne on meneillään. Ja sitten semmoista karttadataa ja kaikkea tällaista. Sitten tähän tämmöistä teknopornoa, että miten löydetään tämä kapseli. Se, en <laughs> nyt osaa siitä suuttua, että se on tällaista, vaikka se on vaikka vähän epä, inhimillistä. Ennen kaikki onnettomuudet käsiteltiin nimenomaan niin kuin, tavallaan niin kuin koneuutisina, että minkä näköinen kone aiheutti silleen 16 ihmisen kuoleman ja näin. Kritiikki tätä koko ilmiötä kohtaan on se, että merionnettomuuksia tapahtuu koko ajan, ihmisiä hävi häviää merelle koko ajan ja sitten varsinkin nyt, kun on olemassa esimerkiksi tämä tota, välimeren yli tulevien turvapaikanhakijoiden Homma on meneillä vaikka siitä ei uutisoida niin paljon ja sitten että just ilmeisesti ihan lähiaikoina satoja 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 turvapaikanhakijoita on kadonnut sinne merille ja ei ketään kiinnosta se. No niin siis just, just toi. Siis mun mielestä toi on just jotenkin tota, se pointti, että me seurataan niinku hetki hetkeltä, öö, ja mä en puhu nyt vaan niinku meistä ja niinku Hesarista, vaan puhun silleen niinku laajemmin mediasta, niinku kotimaisesta ja ulkomaisesta. Seurataan hetki hetkeltä sitä, mitä tapahtuu, kirjoitetaan useita useita juttuja asiasta, niinku, että mitä siellä tapahtuu, ja siellä on oikeasti viisi ihmistä, joista oliko se kolme on turistia, vai anyway, jo, joka tapauksessa pointtina on se, että sinne on niinku viety turisteja, jotka on... Öö, me, me, oliko se joku oli käynyt tyyliin avaruudessa, ja sitten niinku, me, me ollaan, niinku, tä, me seurataan tällaista, niinku, mä, mä, nostan tämän sieltä niinku, nyt tästä yhdestä keisistä laajempaan kuvaan, että mun mielestä me niinku, seurataan reaaliaikaisesti tämmöistä niinku, jännäriä, että mm. et, mä, mä, näen tämän jon, jonkun semmoisena niinku, jatkumana semmosella true crime, turma turmaohjelmat, jännityksen hakuisuus, seikkailujuttu, että tavallaan meidän niinku, Ihmiset kaipaa janoa jotenkin sellaista, että, että ei enää riitä, että, mm. että kun luetaan fiktiota tai katsotaan leffaa tai jotain Indiana Jonesia. Ja sitten sit ollaan vaan silleen, että ei, kun me halutaan sen niin kuin suurin piirtein öö, semmoinen, niin kuin, että näin monta minuuttia happea on jäljellä laskuri. No mm. okei, okay, tällaista mä en ole nähnyt, mutta mä, oon. Mut, mä kuulin, on että sellainen on. Joo, joo niin sitten jotenkin silleen, että, että mun mielestä onko tämä niin mennyt ihan liian pitkälle. Ja sit, kun mä mietin sitä vielä, että tässä on just nämä... Niin vapaaehtoisesti sinne menneet. Ja sitten kun tämä ei ole vaan tämä yksi keissi, vaan tämä on silleen, että hei, muistatteko Taimaa luolapojat, millaista uutisointi siitä oli, Chiilen kaivosturma, äh, niin kuin se, että, no sitä cheereemään enää, niin muista sitten on niin kauan aikaa, millainen se uutisointi on, mutta tavallaan se, että... Se oli hyvin samantyypistä. Joo. Miljardi si ihmistä katsoi sitä streemiä. Joo, viimeä. ja silleen niin kuin sinne niin kuin laaja, laaja jotenkin sellainen, että seurataan livenä ja jotenkin toivotaan ihme parantumista, äh, parantumista vai ihme sellaista pelastumista. Mm. Just hiljattain oli se niin kuin viidakko, viidakko keissi äh, siitä kun se, oliko se lentokone oli mennyt ja sitten ne lapset siellä jotenkin ihme, oh, ihmeessä niin, se, jo, jo, jo. ja selvitys. Ja sitten tavallaan, että jotenkin ihmiset jonoa sellaista, että nyt, nyt selvitään. Ja sitten just tavallaan, että tämä oikeasti voi päättyä tosi tragedisesti. Miten, miten niin kuin, tämä niin klousataan. Mm. Todennäköisesti oikeasti mm. on jo päättynyt. Niin, se on no. mahdollista tämän podcastin niin kuin, aikana, että me ei edes tiedetä. Niin, mutta jotenkin... Näin on, mä oon ihan samaa mieltä, mutta toisaalta tämmöistä niin kuin just tota niin kuin saimaa niitä luolapoikia tai tämmöistä tapausta, tämä on jotenkin niin, tota, jollain tavalla niin kuin vaikka karmea ja surullinen, mutta jotenkin niin kuin kutkuttava. Tässä on niin kuin mm. tavallaan poikkeuksellisuutta mm. ja draamaa, tässä on titanikia, niin kuin mm. vaikka mitä, ja sitten tämä on niin kuin jotenkin niin tämä niinku helposti niin kuin handlattavissa. Tämä, on niin kuin, ei ole semmoinen, että välimerellä hukkuu, häviää tota, iso määrä pakolaisia niin kuin jossain vaiheessa merellä, vaan tässä tiedetään aika tarkkaan, missä ne on ja on, mitä voidaan seurata. Tämä on mm. Plus tämä, se poikkeuksellisuus on niin kuin ainutkertainen Tä, tässä mielessä, kun tosi... taas sitten välimerellä joka toinen viikko joku no. paatti, joka on täynnä ihmisiä ja niitä on vaikka kuin paljon häviää, niin, sit se, niin, kuin, niin kuin, sit se on niin hämmentävää, kun se toistuu, niin se menettää sen merkityksen. Mm. Ja media rakastaa random-yksityiskohtia. Niin. Se, että no. on puhuttu niin tämän sukellusveneen kohdalla kaikista näistä. Siis mä en, näin, näin mä luin, että joku Xboxin pelikonsolin ohjain olisi siellä messissä. Mä en voi uskoa, että on totta, mutta näin on lukenut. Ja sitten kaikki, niin kuin, että aluksen osat toisestaan tavallisesta rautakaupasta tyyliin. Niin siis, että onhan ne nyt sellaisia yksityiskohtia, että ei, niin kuin, media rakastaa tällaista, siis niin kuin, että on tämmöistä tosi randomia ja jotenkin sellaista, että ei ole mahdollista. Ja sitten sit kuitenkin, että miten tämä, voi olla, niin kuin, jotenkin, miten voi olla laillista tehdä tämmöistä, että viedään turisteja. Niin onhan tässä niin kuin, ihan sairaan monta mielenkiintoista aspektia, jota on syytä seurata. Mutta sitten ehkä se päähuomio keskittyy just siihen, että milloin happi loppuu. Mm. Ei, mä, mä jotenkin, Ennen mä olisin kyllä ollut tosi vihane, just tästä, niin kuin, että mi miksi nostetaan niin paljon yläpuolelle nämä niin kuin, kan miljardöörit, jotka menee sukelteleen tonne. Ja sitten että, niin kuin, että se kertoo meistä ihmisistä huonoa, että me ei välitetä yhtään siitä, että mitä paljon porukkaa hukkuu tonne välimereen, mutta en mä jaksa enää olla siitä. Niin kuin, mä, mä oon jotenkin armollisempi to, ihmisiä. Joo, kohtaan. mutta eihän tässä musta miljardöörisyys. Ei tässä ehkä, eihän ne taimaan luolapojat ollut mitään rikkaita. Ja muista mm. kauan sitten oli, kun, sanottu, kun tyttö oli tippunut kaivoon jenkeissä, ja sitäkin seurattiin reaaliajassa. Mm. Ja niin kuin, et, eihän sen tarvi olla niin rikas. Se voi olla kuka vaan, jos saa vaan niin jotenkin se ympäristö ja tilanne on jotenkin poikkeuksellinen. Mm. Okei, okay, äh, tota, sitten kun Lähdet viettää juhannosta itse valitsemallanne tavalla. Ja otatte siinä ehkä juhannusjuomaa, joka Suomessa perinteisesti on siimaa. <tot> tai jotkut ottaa kyllä ihan olutta. Niin, tota Mitä sitten siinä järven istuessanne tai kautta kalliolaisyksyessä paahtuessanne? Paitsi taitaa tulla kyllä vettä, mutta mistä naapuri naapurille järven yli tai pihan yli huutelette? Musta oli hauska, mä en mitenkään säännöllisesti, mutta nyt luin tota – tämän ekonomistin ja Nobel-palkintoluetta. The äh, Economist. Tai econ, ekonomisti siis ammatilta. Paul Krugmanin okay. <laughs> kirjoituksen New York Timesista, ja se on siis otsikkoon Taylor Swift Underpaid. Tämä on, niin on ihan täynnä tämmöisiä mahtavia yksityiskohtia. Wow. Hän pohtii tämmöistä niin kuin supertähtitaloutta tässä, ja sitten tämä niin alkaa siitä, että tota, äh, tota, tota, Beyoncé oli Ruotsissa keikalla viime kuussa, ja Beyonce keikka kiihdytti Ruotsin inflaatiota ei, merkittävästi. Ei, et sä et puhu tästä jutusta. <tos> <tos> no, <tos> oh, se viittaa tähän näin, koska siellä oli hotellien ja, tota, hotellien ja ravintolainen kysyntä kasvoi niin paljon, että se vaikutti myös maan tota, yleiseen inflaatioon. Ja sitten tota, sit se pohtii, niin kun, sit se lähtee siihen, että, niin kumminkin nyt nykyään muusikot tekee niin kun rahaa pääosin keikoilla, ja, niin kun, mutta näin on itse asiassa aina ollut. Sitten se vetää täältä esille tämmöisen... Niin tämmöisen tota, vanhan ruotsalaisen tota, laulaja, missä se nimi on, Jenny Lind. Tota, se oli tämmöinen Swedish Nightingale, laulaja 1800-luvulla, joka kierteli Amerikkaa jossain tämmöisissä, niin no, missä halleissa se kävi laulavassa. Ja tota, se teki 95 keikkaa ja sai siitä niin kuin 700 000 dollaria tota, yhteensä 95 tai 7 tonnia per konsertti. Ja sitten ruvaisi, niin kuin, suhteuttamaan tätä Beyoncéen konserttia tähän Jenny Lindin 1850-luvulla saamiin rahoihin. Ja niin kuin, lop laskelmien lop lopputulemaan ensinnäkin tässä on niin kuin, tapahtunut tämmöisiä niin kuin, mullistavia muutoksia, joista keskeisin on mikrofonin keksiminen. Jenny Lindille ei ollut mikkiä, se piti laulaa, se aika, aika, vähän. Ja sitten se niin kuin, laskee, miten niin kuin, Amerikan väestö ja Jenny Lindin saamat palkkiot 250 luvulla suhteutuu Beyoncéhen, ei, tuota, tuohon, tuota Taylor Swiftiin. Mutta lopputulema olisi kuitenkin se, että Swiftin pitäisi tiedätä keikolla enemmän. No, aha. <laughs> Kuulostaa supermielenkiintoiselta. super mielenkiintoiselta. Mm, okay, wow. ihan, spekulaatio. Yeah, se oli Paul Krugman. Joo, The yeah. New York Times, siis varmaankin. Okei, tota, vielä. Mä haluan suositella sellaista, tai sellaista kirjaa kuin Anu Kaajan Rusetti. Eli tota, se on tosi jännä teos. Se on tullut ihan uh, hiljattain tänä vuonna. Niin, siis, se on, siitä on vaikea myöskin puhua. että jos nyt on se tyyppi, ketä tykkää vaikka just siitä niin jännäridekkari selkeä juoni, niin älkää lukeko, koska tämä on siis sellaista, niin kun, en mä voi sanoa, että sekoilu, vaan mä sanoisin, että niin kun, Pätki sieltä täältä, ja siis tota, tästä oli meilläkin kritiikki, ja siinä just se kohta, mitä kritisoitiin, niin mä olin silleen, että ei, kun mun mielestä se on ihan paras. Siis tässä on sellainen, että tämä niinku, päähenkilö, niin hän haastattelee esineitä. Ja siis se on niin kuin keskustellaan muun muassa, niin hän puhuu kahvin kanssa ja sitten hän puhuu niinku, öö, servettien kanssa. Ja sitten se ei ole siis silleen, että hän olisi joku niinku, vähän viiraispäässä, vaan se on siis niin kuin aidosti, että mit, niinku, miten kahvin historia on kehittynyt ja mikä niinku, ol, oliko se otsikkotyyde, että kahvi puhuu vallastaan. Mä en ihan tarkkaan nyt muista, okay. mutta siis se, että miksi tämä mun mielestä oli siistiä, tai mikä tässä on siisti, niin on se, että ö, ihmiset aina, niin kuin, tai mun kokemus ihmisistä on se, että me jotenkin ei haluta hyväksyä sitä, että me lokeroidaan asioita, tai ihmisiä ja ihmisryhmiä, että et suomalaiset on sellaisia, ja, ja, tai mitä tahansa, että me jotenkin ollaan silleen, että, no, että minä, minähän olen suvaitsevainen, ja minähän en niin kuin ketään lokeroi, ja sitten kun sä luet sitä kirjaa, ja sitten sä niinku huomaat, että siellä on niinku se yksi servietti yksi, jonka haastattelun sä luet, sitten sä luet sen servietti kaksi, ja sitten sä että no se on nyt varmaan sitten ihan samanlainen kuin se servetti yksi. Ja sitten se on niinku täysin eri. Silloin oma persoonana mm. persoona tälleen niin pupun korvissa. Niin siis tavallaan, että miten joku kirja voi niin lempeästi osoittaa sen, että ihmiset ovat niin kuin taipuvaisia lokeroimaan mm. asioita. Niin se on ihan parasta tässä. Okei, okay, kuulostaa on, kiinnostavalta. Onko, on. siis on saman näköisillä servietillä on erilaiset luonteet? Vai onko se silleen, että jos on niin kuin tommoinen <coughs> muumiserviet, <coughs> niin tulee jollain jolla jolla marimekko <coughs> Siis mä ymmärsin, että ne on niin kuin saman kahvilan kertakäyttöservet. Okay. Mutta nyt mun täytyy sanoa, että ihan näin tarkkaan mä sitä teosta no. lukenut. Ja sitten siinä on kaikkein muut sellaista niin kuin, uh, vähän sellaista kausdeittailu hömpötystä ja sitten ne miehet on nimetty, anteeksi, mä en ole varma, onko ne miehiä, mä en ole nyt ihan sata varma, mutta ne oli tyyli nimetty silleen niin lävistysten mukaan. Ja kaikki on semmoista tosi, niin kuin, teettekö, randomia, ja siis tästä on tosi vaikea niin puhuu sen takia, että se on, niin vaikuttaa Se täytyy kokea. Se täytyy kokea, ja <laughs> okay. sitten mä yritin lukea sen kirjan takakantta, ja mä en ymmärtänyt yhtään, mistä se kertoo, ennen kuin mä luin sen, suosittelen. Mä luin vähän aikaa sitten, ja lukemalla mä tarkoitan kyllä kuuntelua. Kuuntelin Markku Jok Jokisipilän, eli tutkimuskeskuksen johtajan kirjoittaman persukirjan Perussuomalaiset halla ja Purran linjalla. Mulle jäi tosi ristiriitainen fiilis siitä kirjasta. Siinä on selkeästi Persut oli tehnyt äh, Jokisipilälle källit sillä tavalla, että hän oli ruvennut tekemään tämmöistä hallahon Persukirjaa ja sitten he olikin kesken, ihan, tai itse asiassa ihan kirjan loppumetreillä he oli vaihtaneet Hallahon purraan, mi mistä he ei ollut sanonut Jokisipilälle halaistua sanaa. Ja se niin näkyy tässä kirjassa, että että tota, miten Jokisipilä on joutunut parsimaan kasaan vähän tämmöisen, niin kuin, että miten tämä mukaan onkin Hallahon ja Purran, vaikka oikeasti tämä kirja. Tämä kirja oli kiinnostavaa Persujen niin taustat ja mitä siellä toimistossa on tehty ja näin on niin kuin ihan valaisevaa ja tällä tavalla. Mutta sitä oli vähän silleen rasittava lukea, koska tältä kuulostaa niin kuin, tältä kuulostaa, että jotenkin Jokisipilä niin koko ajan puolustelee persuja silleen Twitteriä vastaan. Ja mun mielestä aina että se on niin kuin iso, iso hälytyskello, jos ihminen ottaa todesta sen tai jotenkin niin kuin, niin kuin suomalaisia representoitavana sen, mitä ihmiset on Twitterissä. Ja se kuulostaa ihan hoopolta, että sä otat, niin jos Twitterissä niin kuin persojen poliittiset vastustajat, siis muista puolueista sanoo tällä tavalla ja näin, niin sitten jokin on tavallaan, että no kun suomalaiset ei ymmärrä persoja yhtään ja näin. Siinä on niin kuin, vähän semmoinen niin hassu. Hassu semmoinen persujen puolusteluklangi. Joo, mä oon lukenut tuon kirjan myös ja siitähän, sehän saa aika voimakasta kritiikkiä silloin ilmestyttyä just tästä tämmöisestä niin persu, persu, persujen puolustelusta. Mutta mut, tuota, Jokisipilä källit myös tuota, oikeusministeriä. Koska hänen niin kuin, tuo kirjan keskeinen pointti on se, että siinä niin argumentoidaan, miksi perussuomalaiset per, ei saisi kutsua tuota, äärioikeistolaiseksi puolueeksi. Ja tämä jokisipilä tuossa kirjassa monen kertaan pointti on se, että, niin kuin, että kumminkin niin kuin virallinen puolue, oikeusministeri on hyväksynyt perussuomalaisten säännöt ja se ei voi olla niin kuin, äärioikeistolainen puolue, koska oikeusministeri on hyväksynyt sen puolueeksi. Jonkin jälkeen vähän kirjan niin julkaisemisen jälkeen nämä sinimustat puolueeksi jotenkin, että ollaan avoimesti fasisteja, niin se ei millään tavalla hidastellut. Mikä ei oikeasti yhtään naalasia. Suomessa on täysin ok olla fasisteja. Okei, okay. tota, mutta kannattaa lukea. Se oli siis kiinnostava ja hyvä kirja ja se, se niinku jotenkin vetävästi oli kirjoitettu. Se, se, se oli kiinnostava myös tämän ongelma. Se on hyvä tutustua tähän ongelmatiikkoonkin. Jes, siinä kaikki tältä erää. Kiitos Marko Junkkari. Kiitos. Kiitos uh, Venla Kuoppanen. Kuokkanen. Kuokka <tos> <tos> Kiitos. <tos> <tos> Kiitos Venla Kuokkanen. Tota, on ollut vähän pitkä, pitkä pori tää. Tota, uh, mun nimi on Tuomas Vildarki, uh, ja ääneen kuvan ja kaiken muun mahtavaa meille tekee tällä viikolla Janne Elkki. Kiitos Janne. Nyt tehdään sillä tavalla, että minä ja Marko jäädään podcastista pois. Jääkö Viikon päästä. Okei, okay. mä jää vasta joskus vähän myöhemmin, mutta mulla on kaikki Excel-hommaa. Tota, tota, ja Venla Kuokkanen, mm. <laughs> sä ja sitten kesätiimi ää, otatte homman sitten ensi viikosta. Kyllä, etentä. meillä on hyvä porukka. Joo, niin on. Mä, ää, odotan, en malta <laughs> <laughs> Okei, okay. ja kuullaan siis ää, ensi viikolla.